Yeah.
Okei, mä voisin varmaan jo aloittaa. Hyvää iltapäivää kaikki. Tervetuloa Helsingin tutkijakoulun kollegiumin avoimelle luentosarjalle, jonka teema on siis moraalipolitiikka ja talous. Tämän päivän aiheena meillä on maahanmuutto, ihmiset ja työ. Mä oon itse Piika Tervonen, mä oon maahanmuutto- ja vähemmistöpolitiikan historian tutkija Pohjoismaiden tutkimuksen keskuksessa. Mä toimin tänään puheenjohtajana. Meillä on kaksi erittäin kiinnostavaa puhujaa tänään. Meillä on Annika Forsander ja Matti Sarvimäki. Ehkä voi sanoa, että molempia yhdistää se, että on tuonut ainakin mun tutkijan näkökulmasta aika tuoreita ja hyviä avauksia, käsitteitä, ajatuksia tälle suomalaiselle maahanmuuttokeskustelun kentälle, joka on usein ollut välttämättä niin moraalisoivaa puolesta vastaan keskustelua. Annika Forsander on varmaan parhaiten tunnettu suurelle yleisölle Helsingin kaupungin ensimmäisenä maahanmuuttoasioiden johtajana, jossa on toiminut vuodesta 2007, mutta myös Forsander on erittäin vahva tutkijatausta hänellä. Hän on toiminut Svenska Social Kommunal Högskolanin vanhempana tutkijana ja eettisten suhteiden ja nationalismin tutkimuksen keskuksessa Serelissä. Ja sanoisin, että suorastaan pienimuotoisessa klassikon asemassa on hänen 2002 kirjansa Luottamuksen ehdot, jossa Rosani käsittelee maahanmuuttajien asemaa suomalaisilla työmarkkinoilla. Sitten meillä on Matti Sarvinäki, joka on taloustieteen tutkija Aalto-yliopistolla. Toimii tutkijana myös valtion taloudellisessa tutkimuskeskuksessa. On toiminut vierailevana tutkijana vaatimattomassa muun muassa London School of Economicsissa ja MIT:ssä väitellyt 2009. Tervetuloa. Ja tämä homma menee nyt niin, että ensin Matti aloittaa puoli tuntia, sitten otetaan muutama ihan lyhyt kysymys. Sen jälkeen Annikan osuus, taas pari kysymystä, sitten Matin kommenttipuheenvuoro ja sen jälkeen aloitetaan keskustelua. Eli Matti, aloitetaan. Kiitos paljon kutsusta. Hauska olla täällä keskustelemassa teidän kanssa tänään. Tämän niin suuremman luentosarjan nimi oli moraalipolitiikka ja talous, ja mä näin kuulijaisena tutkijana yritin sitten rakentaa oman esitykseni näiden kolme teeman ympärille. Ja mä ajattelin aluksi mennä oikein kauaksi omalle mukavuusalueelta ja yrittää sanoa jotain. Voiko talous tietenkin sanoa jotain järkevää moraalista? Se on siksi hankala asia taloustieteilijöille puhua esiksi, että me oltaisiin erityisen moraalittomia ihmisiä. Mä en usko, että se on totta, vaikka sellaista ehkä joskus esitetään, vaan se on se, mikä tekee sitten haastavaa, on se, että meillä on hyvin voimakas tämmöinen positivismin ihanne taloustieteessä. Meidän kasvatetaan voimakkaasti niin koulutuksessa pyrkiin siihen, että yritetään selvittää se, millainen maailma oikeasti on. Ja pysytellään aika hiljaa sen suhteen, millainen sen pitäisi olla. Totta kai moni meistä on ryhtynyt motivoituu sillä, että jos me ymmärretään, miten maailma toimii, niin silloin sitä tietenkin on mahdollisempaa parantaa, että se on ennakkoehtoisia. Mutta on hyvin voimakas pyrkimys pitää omat moraalit ja omat arvomme irtaallaan siitä, mitä tutkitaan. Ja lähinnä suhtautuu niihin varauksellisesti, ettei ne vaan sotke sitä objektiivisuutta, mihin me pyritään siihen, mitä yritetään. Eli mä koitan puhua pikkusen vaan siitä, että tämä tietenkin on mun käsitykseni moraalifilosofian sisällä on myös samantyyppinen, siis onko se nyt deskriptiivinen etiikka tai jotain siihen suuntaan, jossa kysymys on se, millaisia moraalikäsitteitä
kysymyksiä maailmassa on. Ja mä vähän siihen suuntaisesti yritän tätä muotoilla. Ennen kaikkea kysyn niin päin, että jos me katsotaan sitä maahanmuuttopolitiikkaa, mitä oikeasti harjoitetaan, niin minkä tyyppisen niin kuin aina maailman kanssa se on yhteensopiva. En mä koitan tulla sitä kautta lähestyttämään. Ja se, miten taloustieteellisesti nyt ajattelee, sitten on se, että koska maahanmuuttopolitiikka niin kuin ylipäätään politiikka melkeinpä aina, niin se tuo voittajia ja häviäjiä. Pitää yrittää ymmärtää, ketkä voittaa, ketkä häviää ja kuinka paljon. Ja jos meillä on tästä jonkinlainen käsitys, niin sitten voidaan miettiä sitä, mitä se kertoo siitä, että millaista politiikkaa. Kenenpä ikään kuin annetaan voittaa, ketä ne suojellaan enemmän, ketä vähemmän. Mutta siinä kohtaa tästä nyt jo. Ne on ollut laji, jota mä kuvittelen vähän niin kuin tietäväni, mistä mä puhunkin. Ja sitten lopuksi mä ajattelin puhua politiikka-otsikon alla omasta tutkimuksestani, joka kysymys on se, että voi toimia suomalainen kotouttamispolitiikka, mitä kotouttamissuunnitelmat niin kuin ihan oikeasti, mikä niiden vaikutus on. Okei. Mennään tänne hankalampaan osaan. Ja kai se nyt tätä taloustieteellisessä keikossa jotenkin yrittää ajatella, niin me ei työnsä lähdetä ikään yksittäisten ihmisten hyvinvoinnista. Ja ajatellaan, että on olemassa abstrakti hyvinvointifunktio, jossa on jotain panoksia, tämä vektori X täällä, joka voi siis olla materiaalista kulutusta, se voi olla vapaa-aikaa, mutta se voi olla kaikkea muutakin. Se voi olla sitä, että millaisessa ympäristössä me saadaan elää, no mitä muut ihmiset ajattelee meistä. Ja se voi olla myös täysin altruistista se, mitenkään sanotaan, että eikö tuonne kuuluisi myös se, että välitettäisiin siitä, millainen muiden ihmisten hyvinvointi on. Tai ei siis sinällään, se on vaan niin kuin hassu tapa kirjoittaa se, että kaikki on mahdollista. Mutta jos me ajatellaan nyt niin, että on olemassa joku tapa, miten tämmöiset erilaiset panokset muuttuu hyvinvoinniksi yhdellä ihmisellä, ja sitten me voidaan vielä ajatella, että on olemassa tämmöinen sosiaalinen hyvinvointifunktio, joka on sitten näiden yksityisten ihmisten painotettu suuntaan. Mä sanon nyt tätä painotettuna siksi, että tämä on ehkä vähän se, mihin mä tähtän siinä, että mitä se politiikka, mitä harjoitetaan, niin jos kaiken tämä pystyisi mittaamaan ja havaitsemaan, niin sitten mä voitaisiin kysyä, että mitä nuo gammat pitää olla, jotta meillä on optimaalinen politiikka, kenen etu ja kuinka paljon me arvotetaan jonkun ryhmän etua verrattuna toisen ryhmän etu. Ja ainakin tämä ongelma on se, että eihän me nyt tiedetä, miltä noi, mikä se on funktiomuoto on. Ei me pystytä mittaamaan niitä kaikkia panoksia, joita sinne menee, niin tiedetä, miten kaikki niihin mahdollisiin juttuihin maahanmuutto voi vaikuttaa. Ja siinä mielessä tämä on tosi löysää puhetta siinä, että tämä antaa jonkinlaisen niin kuin frameworkin ajatella tätä asiaa. Ja se, mitä mä kohta puhun, niin mä yritän vähän puhua siitä, että miten maahanmuutto vaikuttaa joihinkin noihin X-iin. Lähinnä ihmisten tuloihin, työllisyyteen, vähän hintoihinkin. Mutta tämä on se niinku, jotenkin tämän tyyppisessä niinku keikossa taloustieteilijällä ihan luontevaa ajatella niinku, erilaisten asioiden hyvinvointivaikutuksia. Okei. Mutta mennään nyt tosiaan sitä puolelle, mikä on vähän helpompaa. Ja mietitään vähän, mikä on se niinku yksinkertaisin tapa jakaa maailman ihmiset niin ryhmiin, jotka voisivat mennä tuommoiseen sosiaaliseen hyvinvointifunktioon. Ja taloustieteessä on niin kuin aika rikas teoria siitä, millä eri tavoin maahanmuutto tai ylipäätään muutokset työvoiman määrässä, millä tavoin taloudet sopeutuu niihin. Ja tietenkin meillä on siis taloustieteen ylipäätään toimii niin, että me yritetään tehdä mahdollisimman yksinkertaistavia malleja, jotka niin järkevällä tavalla yksinkertaistaa monimutkaista todellisuutta. Ja sitten tiedän, on erilaisia malleja, jotka tekee erilaisia yksinkertaistuksia. Ja sitten katsotaan, mitä niistä ikään loogisesti seuraa. Jos me ajatellaan, että jos maailma olisi tämmöinen näin, niin mitkä on ne loogiset johtopäätökset. Me ei nyt mene mitenkään syvällisesti mihinkään näistä teorioista, mutta niitä ehkä ne on. Mä voin jotenkin summeroida tämmöisellä hassulla laatikolla sitä, mitkä ne niinku, mikä se perusviesti tästä teoriapuolesta on. Ja se tietysti nyt on lyhyesti se, että se, että ihmisiä muuttaa paikasta toiseen, on hyväksi jollekin ja huonoksi jollekin muille. Se ryhmä, jolle sen pitäisi ainakin olla hyväksi, on muuttajat itse. Ihan jo siksi, että jos ei se olisi niille hyödymistä, niin meidän pitäisi nähdä aika paljon vähemmän. Pitäisi olla vähemmän ihmisiä, jotka on halukkaisi muuttaa. Tietenkin niin se riippuu siitä, millä he saa, kun
kohdepaikassa ja mikä tilanne on lähtömaassa. Tietenkin on hyvin niin kuin äärimmäisiä tilanteita lähtömaassa, jossa, siis, jossa jääminen voisi tarkoittaa kidutusta tai kuolemaa. Ja tietenkin silloin voittaa paljon, jos pystyy välttämään sen. Työperäisessä maahanmuutossa voi vähän aikaisemmissa asioissa paremmista palkoista tai paremmista työehdossa tai mistä ei ikinä kysymys. Mutta se on ehkä se ryhmä, joka voittaa eniten. Se on tietenkin myös se ryhmä, jolla on kaikista vähiten sanottavaa poliittisessa prosessissa, koska he ei ole osallistu oikeastaan kummankaan maanpoliittiin. Ja mä koitan kohta puhua vähän siitä, kuinka paljon niin kuin työperäisestä maahanmuutosta, kuinka paljon me voidaan arvioida, että kuinka hyödyllistä se on niille, jotka muuttuu. Sitten kohdemmassa on kaksi ryhmästä. Ensimmäinen on se häviävä ryhmä, jotka jollain tavalla kilpailee niiden uusi maahanmuuttajien kanssa. Työmarkkinoilla tämä on niin kuin, tämä tarkoittaa ihmisiä, jotka on samankaltaisia taitoja kuin maahanmuuttajia. Jos me ajatellaan, että Suomeen muuttaa paljon putkimiehiä, niin sitten varmaan niin voisi kuvitella, että Suomessa jo olevat putkimiehet kohtaa enemmän kilpailua. He joutuvat ehkä laskemaan hintoja ja he palkat voivat mennä alas siitä, mitä se olisi ollut, jos näitä muualta tulleita ei olisi ollut. Ja joku voi menettää työpaikkansa. Voidaan ajatella, että kilpailu tapahtuu myös vaikka hyvinvointijärjestelmässä julkisten palveluiden käytössä. Voidaan ajatella, että se tapahtuu vähän asuntomarkkinoillakin. Mä keskityn nyt tässä puheessa näihin palkkojen työllisyysvaikutuksiin. Mutta sitten on olemassa myös porukkaa kohdemassa, jotka hyötyy maahanmuutosta. Jos mä ajatellaan se putkimiesesimerkki, niin kaikki, kun meillä on putkitrikki ja tarvitaan putkimiestä, niin meille on kaikille muille hyödyllistä se, jos putkimies on helppo saada, jos se vielä tekee sen halvemmalla se oma kuljetuksen. Meillä jää vähän enemmän rahaa, että me käytetään jokin muuhun. Tässä tuli monia virtoja, jotka hyödyttää vähän niin kuin potentiaalisesti kaikille. Voidaan työmarkkinoilla ajatella myös sitä, että on työntekijöitä, jotka on niin toisiaan täydentäviä. Jos ihminen vaikka johtaa porukkaa, niin hänen oma tuottavuutensa kasvaa valitettavasti sitä sen mukaan, mitä isompaa porukkaa hän on johtamassa. Ja me voidaan miettiä paljon tämmöisiä esimerkkejä komplementaarisuudesta, jolloin se, että jos mulla on sen tyyppistä osaamista, mikä tulee arvokkaammaksi siksi, että Suomeen muuttaa tietyn tyyppisiä ihmisiä, niin silloin mä tulen hyötymään siitä työntekijänä. Mä tulen hyötymään siitä asiakkaana silloin, kun mä ostan näitä ihmisten palveluita. Lähtömaassa on täsmälleen ikään kuin päinvastainen tilanne. Eli me voidaan täsmälleen sama tarina kertoa siitä, että Puolasta lähtee putkimiehiin pois. No ne Puolaan jäävät putkimiehet varmaan hyötyy siitä, koska heistä tulee niin kuin niukempi tuotantotekijä. He voivat vaatia enemmän hintaa heidän palveluistaan ja sitten heidän asiakkaansa kanssa. Eli tämä on niin kuin, tietenkin nämä ei ole niin kuin viisi tämmöistä laatikkoa, vaan voi ajatella, että nämä on kaikki niin kuin jatkumoita siinä, että on hyvin paljon kilpailevia ihmisiä ja vähän kilpailevia ja vähän täydentäviä, tosi paljon täydentäviä. Mutta tämä on nyt mun nähdäkseni se yksinkertaisin tapa hahmottaa sitä, että ketä meidän pitäisi katsoa. No, se teoria yksinään ei sen enempää oikeastaan kerrokaan. Se, että me voitaisiin oikeasti miettiä sitä, että mitä ne maahanmuutovaikutukset on, niiden pitää tietää myös kuinka paljon. Kuinka paljon näitä voittajia ja häviäjiä on, ja kuinka paljon voittaa, kuinka paljon häviäjiä ja häviäjiä. Täällä on aika tiukka aikaraita, niin mä ajattelen keskittyy empiiristen tulosten suhteen vaan näihin kahteen ryhmään. Mutta muistetaan nyt, että siellä on ne muutkin ryhmät on siellä vielä olemassa. Okei, eli kysytään ensin, kuinka paljon ihminen, joka muuttaa köyhästä maasta rikkaaseen maahan, kuinka paljon voi ajatella, että hänen tulonsa kasvaa? Tämä on aika niin yksinkertainen selkeä kysymys ja se ei ilmeisesti tärkeä kysymys, kun aletaan miettiä sitä, mitä nämä vaikutukset on. Tämä lukko on Gordon Hanssonin tämmöisestä katsausartikkelista muutaman vuoden takaa. Ja sen tekee yksinkertaisen pointin Meksikon ja Yhdysvaltojen välisen. Ja se kysyy tätä kysymystä, jos Meksikosta muuttaa ihminen Yhdysvaltoihin, kuinka paljon he voivat ajatella voittamassa. Ja yksinkertaisin tapa katsoa sitä kysymystä on todeta se, että no, Meksikon BKT per capita on $9,700, Yhdysvaltojen yli 3 kertaa enemmän, T-ehdotus olisi 25 000.
Mutta eihän se nyt varmaan ole se koska vastaus siihen kysymykseen, koska Camp Mexicolaiset työntekijät on erilaisia kuin yhdysvaltalaiset työntekijät. Ja nyt on keskimäärin vähemmän koulutusta ja niin edespäin. Joten yksinkertainen teettu tässä on se, että kun katsotaan samalla lailla koulutettuja ihmisiä, katsotaan samalla lailla katsotaan meksikolaisia, joilla on tietty koulutus, joka on tietty ikäisiä, ja katsotaan Yhdysvalloissa läpi meksikolaisia, joilla on sama koulutus, jotka on saman ikäisiä, vertaillaan heidän välisiä palkoja. Silloin päätetään tuommoiseen noin 10 000 dollaria vuodessa, mikä aika paljon rahaa, kun lähtötaso on tosiaan aika pieni. Ja näytän teille seuraavaksi tullaan tästä Clemonsin ja kumppaneiden paperista, jossa tämä sama laskelma on tehty muillekin maille kuin Meksikoille. Tässä on muistaakseni 43 maata, ja tässä on Y-akselilla on se, kuinka monta kertaa enemmän ihmiset, joilla on samanlaiset havaitut ominaisuudet, kuinka monta kertaa keskimäärin enemmän he vielä Yhdysvalloissa kuin Pirineissä. Tuolla on vähän tämmöisiä eri värisiä pylväitä, jotka niin kuin haarukoi sitä, että erilaisia oletuksia, kuinka valikoituneita he on niin kuin havaitsemattomia ominaisuuksia. Voidaan ajatella, että motivoituneemmat ja ahkerammat ihmiset saattaa olla vaikka todennäköisemmin muuttaa toiseen maahan töihin, ja sitten osittain he voi saada sen takia parempaa palkkaa, että he on tällaisia havaitsemattomia ominaisuuksia. Ja tässä on niin kuin erilaisia oletuksia siitä, että miten tämä valikoituminen tapahtuu. Mutta se ei mitenkään muuta sitä perussanomaa tästä kuvasta. Hyödyt näyttää olevan valtavia. Me millään päästä, millään oletuksella päästään dominikaanisen tasavallan kohdalla ja alle sen johtopäätökseen, että ihmisillä on kaksi kertaa enemmän, samanlaiset ihmisillä on kaksi kertaa enemmän Yhdysvalloissa kuin dominikaanisessa tasavallassa. Mutta kuitenkin tässä vieläkin on niin aika paljon, että tämä ei ole ihan vielä semmoinen ihan gold standard, semmoinen kausallinen estimaatti, mistä tykättäisiin. Katsotaan vielä nopeasti kolmatta paperia, joka on itse asiassa tulee hyvin lähelle sitä tilannetta, kun pitää vaikka lääkkeitä testata, jolloin otetaan jaetaan satunnaisesti ihmiset kohderyhmä ja verrokkiryhmä. Ja sen takia, että tämä jakaminen tapahtuu satunnaisesti, voidaan verrata näitä ryhmien keskimäärin toisiinsa. Tämmöisiä nyt vähän vaikea tehdä yleensä niin kuin yhteiskuntapolitiikkaan liittyvissä asioissa, mutta aina välillä sellaista tapahtuu. Ja ikään kuin sattuu. Tai tehdään jotain, joka muistuttaa tämmöistä hypoteettista koetta. Ja se mitä näissä itse asiassa on sarjapapereita, jotka järjestetään Uuden-Seelannin viisumiarpajaisiin. Joka vuosi Tongalla järjestetään arpajaiset työluvista Uuteen-Seelantiin. Sinne voi mennä, voi ilmoittaa, että haluaisin mennä Uuteen-Seelantiin töihin. Ja sitten järjestetään arpajaiset, kuka pääsee. Tämä niin kuin hitas arpajaiset Helsingissä. Nyt mitä McKenzie ja kumppanit tekee, on sitten katsoa niitä ihmisiä, jotka osallistuu arpajaisiin, vertaa niitä, jotka voitti, niihin, jotka hävisi. Mitä ne löytää on se, että vuosi näitä arpajaisten jälkeen ne, jotka pääsivät uuteen Seelantiin, ja nämä 263% enemmän kuin ne, jotka jäi Tongalle. Ja he käyttävät sen vähemmän mielenterveysongelmista. Tämä vastaa kysymyksiin, jos kysytään asiaa, kuten nyt olen viimeisen 4 viikon aikana kokenut itse silmiin masentuneeksi ja tämän tyyppisiin kysymyksiin vastaa paljon positiivisemmin. Okei, mä luulen, että se ainut niin empiirinen työ, mitä meillä on, niin näyttäisi viittanut siihen, että köyhistä maista tulevilla ihmisillä näyttää olevan hyvin paljon voitettavaa siihen muuttamisessa, ainakin tässä mielessä, ainakin tässä tulee materiaalisen kulutuksen mielessä. No entäs sitten nämä kohdimmassa olevat ihmiset, jotka joutuu kilpailemaan samalla työmarkkinoilla, kun nämä tulevat. No tämä on hyvin vaikea kysymys mitata empiirisesti, koska se mitä me haluttaisiin tietää, on se, että meillä on joku tietty ryhmä, vaikka ne putkimiehet, tänään helsinkiläiset putkimiehet. Mikä niiden palkka on nyt, kun meillä on tämän verran maahanmuuttajia, verrattuna siihen, että mikä niiden palkka olisi, jos meillä olisi joku eri määrä maahanmuuttajia. Ja tietenkin vain toinen näistä, korkeintaan toinen näistä tilanteista voi olla oikeasti tapahtunut. Meidän tarvitaan joku tapa löytää se kontrafaktuaali. Mitä olisi tapahtunut, jos maahanmuutto olisi tullut vähemmän? Ihan samalla kuin äsken tarvittiin, tämä Uuden-Seelannin arpajaiset tuotti sen uskottavan vertailun, mitä näille muuttajille olisi tapahtunut,
jos he ei olisi päässyt muuttamaan ammattiin. Silloin me voidaan verrata näitä ryhmiä keskenään ja, tulee, ja oppia niin syy-seuraussuhteista luotettavasti jollain. Se on vähän vaikeampaa tietenkin sitten työmarkkinatasolla. Ja me voidaan ajatella semmoista hypoteettista koetta, jossa otettaisiin kasa työmarkkinoita, arvottaisiin toiset, että tänne saa muuttaa, tänne ei. Aloitettaisiin 10 vuotta ja kertaantaisiin, katsotaan mitä tapahtuu. Mutta tämmöistä tutkimussuunnitelmaa mä en oikein ketään neuvot tekemään. Se voi olla, että se ei läpi ja vaikka se menisi, niin me ei ehkä haluttaisi oikeasti sitä ryhtyä tekemään. Eli käytännössä me otetaan vertailema työmarkkinoita, josta on siis tullut paljon maahanmuuttajia, jos niitä, joihin on tullut vähän maahanmuuttajia. Ja nämä on hyödyllisiä kausallisuhteiden ymmärtämisestä vaan, jos niin ne on muuten sama, jos ne on vertailukelpoisia muuten. Näin teille yhden kuvan, mikä vähän niin viittasi siihen, että tämä ei ole ihan helppoa. Tämä on vain Suomen kunnat, jossa on keskimääräiset tulot, on ne y-akselilla. Syntyperältä ja ulkomaista väestöä. Saksassa me nähdään, siellä on voimakas positiivinen korrelaatio. No, se voisi tarkoittaa sitä, että maahanmuuttajat nostaa kantaväestön palkkoja. Mutta ehkä se kuitenkin uskottavin tarkoittaa sitä, että jos sä nyt muutat Suomeen, niin varmaan et sä muuta sinne köyhimpään Suomen kuntaan. Että se valikoituminen sinne, mihinkä mennään, luultavasti riippuu aika oleellisesti siitä, että niissä on hyvät työmarkkinat. Ja sen takia tämmöiset yksinkertaiset korrelaatiot on vaikea ajatella, että ne uskottavasti kehtoisivat meille syy-seuraussuhteista. Mutta joskus tuossa tapahtuu myös tämmöisiä ikään kuin luonnollisia koeasetelmia, jotka muistuttaa aika paljon sitä hypoteettista koeasetelmaa, mistä mä äsken puhuin. Yksi kuuluisin tapahtui kesällä 1980, kun Fidel Castro piti puheen ja sanoi, että jos te haluatte lähteä Amerikkaan, niin saa mennä Marielin kaupunkiin, sieltä saa lähteä. Ja aika moni kuubalainen piti tätä aika houkuttelevana tarjouksena. Sen kesän aikana ennen kuin Yhdysvaltojen ja Kuuban välisen yhteisen sopimuksen tämä homma lopetettiin, niin reilusti toistaiseksi katsot ihmistä muuttiin. Suurin osa niistä meni Miamiin, joka oli se lähin kaupunki. Se oli se paikka, mihin oli luontevaa mennyt. Miamiin työvoiman määrä kasvoi sen kesän aikana 7%. Ihan tästä vaan. Ja se tapahtui nyt, joka uskottavasti se tapahtui siksi, että mitä tapahtui Kuubassa, ei siksi, että Miamiissa olisi syntynyt kauhean kysyntä kuubalaisille työntekijöille. David Earth hyvin kuuluisessa artikkelissaan hoksaa sen, että okei, tässä on nyt tämmöinen tilanne, joka muistuttaa tämmöistä koeasetelmaa. No verrataan Miamiin samankaltaisiin kaupunkeihin, katsotaan tippuuko Miamilaiset, mutta verrattuna muihin kaupunkeihin, meneekö Miamilaisilla matalasti koulutettuja työntekijöitä huonommin, tai kuinka paljon huonommin heillä menee. Me kohtaan näin voimakkaan shokin sinne työmarkkinoille. Tulos oli aika yllättävän, ei löytynyt mitään, ei kerta kaikkiaan mitään. Ja se aloitti itse asiassa ison kirjallisuuden, että se oli niin yllättävää, ei kukaan odottanut, että sieltä nolla tulos tulisi. Kysymys oli vain se, että kuinka paljon se epäaikat tippuu. Ja sitten ihmiset alkoi miettimään ehkä vähän enemmän myös sitä, että onko tämmöisiä vastaavan kaltaisia tilanteita ollut tapahtunut muutenkin. Richard Friedberg, joka on yksi mun suosikkiartikkeleista tässä sen takia, kuinka uskottava se lähtöasetelma on. Täällä on se Karjelopedussa vain yksi kaupunki verrattuna 5 kaupunki, joita on kaikenlaisia. Se niin kuin tilastolliset, ne luottamusvälit on vähän laajoja siinä. Mutta mitä Richard Friedberg tekee, on, että se käyttää massamuuttoa entisessä Neuvostoliitossa 90-luvun alussa, jolloin yhtäkkiä saikin muuttaa pois Neuvostoliitossa. Israel muutti tosi paljon ihmisiä. Israelin väkiluku nousi 15% tämän takia 90-luvun alussa. Ja ne ihmiset, jotka tuli, ne oli eri ammatteista. Ne tuli paljon esimerkiksi insinöörejä, jotka oli toiminut Neuvostoliitossa insinöörejä, ja ne päätyi sitten usein olemaan insinöörejä myös Israelissa. Se mitä Friedberg tekee, on se, että se vertailee ammatteja, joihin muutti paljon maahanmuuttajia entisessä Neuvostoliitossa semmoisia ammatteja, joihin ei ollut tulijoita, joita ei sattunut olemaan siinä porukassa, jotka muutti. Ja sekä ei löydy tämän negatiivista. Itse asiassa Friedberg löytää pikkusen positiivisen vaikutuksen. Ja tarjoaa just sen tämmöistä komplementaarisuutta, että vaikeasti ottaen ajatus on se, että näitä maahanmuuttajista tuli alaisia israelilaisista pomoja. Ja sen takia, ja tämä voisi selittää sitä, miksi israelilaisten palkat tai kantaväestön palkat nousi. Albrecht Litz tekee samantyyppisen tutkimuksen Saksan yhdistymisen yhteydessä, jolloin Länsi-Saksa on päässyt muuttamaan paljon edellisesti
niin ei siis saksalaisia muista niin itse asiassa hän katsoi nimenomaan tätä niin Aussiedler osa, eli ei Itä-Saksasta tai DDR-stä Bondia, niin sieltä idemmässä. Hän näyttää pieniä negatiivisia vaikutuksia Länsi-Saksasta työllisyyteen, mikä on pakko. Neljäs, minkä mä haluan vielä mainita, ne on Anden Krausterin ja Bondien Raumun tutkimus. Joka katsoo pelkästään rakennussektoria Norjassa. Idea siinä on se, että kun EU laajenee, Norjankin saa alkaa muuttaa uusista EU-maista, ja monet näistä muuttajista toimii rakennusalalla. Mutta sähkömieheksi ei noin vaan muuteta, koska silloin pitää olla sähkömiehellä, pitää olla norjalainen sähkömiehen lisenssi. Eikä se ole ihan niin yksinkertaista hommaa. Sen sijaan vaikka maalareet ei tarvitse mitään erityislisenssiä, että heitä tuleekin sitten tosi paljon. Ja mitä tässä paikassa tehdään, on sitten verrataan myös niin kuin kaikkeasti ottaen sähkömiehiä ja maalareita keskenään. Ja ne löytää sen sieltä sen, mitä voisi odottaakin, että maalareiden palkat kasvaa hitaammin kuin sähkömiehiden palkat. Aika vähän nekin. Se vaikutus ei siinäkään ole mikään erityisen suuri. Se koko lokka on muistakseen niin, että maahanmuuttajien osuus tietysti ammatissa nousee 10%, niin palkat laskee 0,6% kantaväestöä. Ja tulot, mukaan lukien se, että osa menettää ehkä työpaikassa laskee 0,6%. Eli kysymys on aika, ainakin tässä tapauksessa yllättävänkin pienestä, mutta toki todellisesta ja tilastollisesti merkitsevästä vaatimuksesta. Okei, no miten... Nyt sitten tietenkin haluaisin vastata siihen, että kuinka paljon on keskimäärin. Mitä meidän pitäisi yleisesti ottaen ajatella siitä, että kuinka paljon kantaväestö tai niin kuin maahanmuuttajien kanssa todennäköisin kilpaileva kantaväestö työmarkkinoilla häviää. Ja se on, mä en pysty antamaan siihen selkeät vastuut. Estimaatit on välillä vähän plussaa, välillä on vähän miinusta, usein on nollia. Miten että kirjallisuus on paljon isompi kuin mitä mä kävin äsken läpi. Mutta se, mitä nyt voi todeta, on se, että jos nyt verrataan siihen, miten paljon ne, jotka muuttaa, voittaa, niin me puhutaan ihan eri kertaluokan asioista. Et se on minusta aika turvallista todeta. Se, mitä mä haluaisin vielä, asia, mikä on hyvä tässä vielä mainita, on se, että sekä teoria että näin periaatteessa tulokset myös viittaa siihen, että ne, jotka voittaa, niiden pitäisi ottaa yhteenlaskettuna enemmän kuin ne, jotka häviää. Ihan vain jo teoria. Se ei vaadi mitään erityisen rohkeita teoriaa. Ajatella sitä, että me muutetaan ihmisiä paikasta, jossa on tuottamattomia paikkoja, jos he tuottavampi, niin maailman niin kokonaistuotannon pitäisi kyllä kasvaa ja kasvaa silloin. Ja siinä mielessä voisi niin tavallaan syntyä isompi kakku, josta on voittajia ja häviäjiä, mutta teoriassa voisi mahdollista myös kompensoida häviäjiä siitä isommasta kakusta. Okei. Okay. Se siirtyy nyt tähän politiikkapuolelle ja maahanmuuttopolitiikka on tietenkin tosi hankala ja niin kuin arka asia voi olla. Erityisesti silloin, kun puhutaan maahanmuuton säännöstä, siitä kuka saa muuttaa maahan, millä ehdolla. Minusta se, mitä mä äsken esitin, ne tulokset on selkeästi, ne tukee sitä mietintää, että millä tavoin tämä tätä sääntelyä pitäisi hoitaa. Mutta viime kädessä tämä on hyvin voimakkaasti normatiivinen asia, ja sen takia minulla ei taloustieteellinen ole mitään erityistä annettavaa siinä. Se, mitä mieltä mä olen, ei ole yhtään sen kummempi niin tai arvokkaampi mielipide kuin kenen tahansa muukin. Me voidaan auttaa tässä, minkä kokoisista vaikutuksista voidaan ehkä puhua, mutta sen pidemmälle ei ole vaikea päästä. Tämä on asia, jossa pitäisi tietää, meidän pitäisi sitä käydä yhteiskunnalla päättää, mitä maahanmuuttopolitiikalla tavoitellaan, ja se on normatiivinen kysymys. Sen sijaan voidaan katsoa vähän helpompaa lajia, kotouttamispolitiikka, joka on joka pitäisi olla aika semmoista, että tästä meidän pitäisi olla kauhean eri mieltä. Eikä kukaan, yksi politiikka, joka pyrkii auttamaan Suomeen saapuneita maahanmuuttajia kehittämään taitoja sillä tavalla, että pystyy menemään töihin. Se luulisi olevan paljon niin kuin helpompi asia, sillä on helpompi olla samaa mieltä siitä, että tämä on varmaan ihan tavoiteltava politiikka. Mutta sitten kysymys on se, että millä tavoin se tehdään?
minkälainen politiikka sitten oikeasti auttaa ihmisiä löytämään Suomesta töitä. Ja se, mitä mä oon näyttää pari kalvoa mun ja Arni Hämäläisen tutkimuksessa, jos me yritetään katsoa tätä ensimmäistä kotouttamislakia, joka tuli voimaan 1999, miten yksi sen komponentti, millainen vaikutus sillä oli. Ja se, mitä vuonna 1999 tehtiin, oli kotouttamislaki, jossa oli kaksi osaa. Ensimmäinen oli se, että kuntien piti miettiä vähän tarkemmin, miten maahanmuuttajia auttavat, tai miten piti tehdä tämmöinen kuntien, jokaisen kunnan piti tehdä kuntien kotouttamisohjelma. Toinen asia, mihin me keskitytään tässä, on se, että alle 3 vuotta Suomessa asuneille maahanmuuttajille tuli pakolliseksi osallistua henkilökohtaisen kotouttamissuunnitelman laatimiseen. Eli jos oli työtöntä toimeentulotuella, oli ollut Suomessa alle 3 vuotta. Ja mikä on tärkeää meidän tutkimukselle, oli saapunut Suomen 1.5.1997 jälkeen. Näiden ihmisten oli mentävä työvoimatoimistoja, niin piti tehdä henkilökohtainen kotouttamissuunnitelma. No, me idea lähinnä oli se, että istutaan alas ja mietitään, että mikä just tälle ihmiselle olisi kaikista järkevin niin sarja erilaisia koulutuksia tai työharjoitteluita ja niin edespäin. Nyt tämä raha tähän ei ole. Reformi, jossa sanottiin kunnille ja työvoimatoimistoille, että tulee tehkää paremmin. Vaikka nyt olemassa olevilla resursseilla käyttäkää ne järkevämmin. Ja tietenkin tämä voi olla vähän skeptinen, että mitäköhän tästä sitten se rajana ei kauheasti ole otettu löytyä, kun me alettiin tätä tutkia. Toinen syy, miksi ihmiset ehkä usein on skeptisiä, on se, että ihmiset, että ne maahanmuuttajat, joilla on kotouttamissuunnitelma, ne menee aika huonosti verrattuna niihin maahanmuuttajiin, joilla ei ole kotouttamissuunnitelma. Ne maahanmuuttajat, jotka ei koskaan ole saanut kotouttamissuunnitelmaa, tiedä olla 2 kertaa enemmän kuin kotouttamissuunnitelma saaneet maahanmuuttajat. Mutta voi se olla niinkin, että ne on vähän erilaisia ihmisiä. Ehkä toi korrelaatio ei sinä kerro mitään siitä, mitä niille ihmisille, joilla on kotouttamissuunnitelma, olisi tapahtunut, jos he ei olisi saanut kotouttamissuunnitelma. Se, miten me tätä tutkitaan, on tämmöinen, en tiedä mikä se on suomeksi, regressio- ja epäjatkuvuuslähestymistapa. Mutta se pointti on tässä, että niin kuin mä mainitsin, niin tämä velvoite ottaa vastaan kotouttamissuunnitelma tukien menettämisen uhalla. Eli jos ei ota vastaan, menettää osantumista. Tämä velvoite koski vain niitä, jotka tulivat Suomeen 1.5.1997. 2 vuotta myöhemmin tulee tämä uusi laki, joka koskee suojassa tuli 1.5. mutta ei koske suojassa tuli 31.4. Idea on se, että verrataan sitten näitä ihmisiä keskenään, jotka on tullut just sen rajapylkin eri puolelle. Hyvin uskottavaa ajatella, että kukaan ei tehnyt 97, että tämmöinen laki on tulossa. Että ne ei voinut valita itse, että kummalle puolelle tätä rajapyyttiin menee. Ja jotka tuli tälle ihmiselle oli oikeus pyydettää. Ne sai pyytää kotouttamissuunnitelmaa, mutta heitä ei voitu velvoittaa siitä. Eli tässä on nyt kuva, jossa X-akselilla on päivä, jolloin rekisteröityy, tai kuukausi, jolloin rekisteröityy väestörekisterin järjestelmää. Y-akselilla on ihmisen osuus, maahanmuuttajien osuus, jotka koskaan saa kotouttamissuunnitelmaa, ja me nähdään, että siellä on valtava hyppäys tuossa kohtaa. Katsotaan sama juttu tuloille. Eli tämä on nyt muuten sama kuva, mutta nyt Y-akselilla ollaan jokaiselle ihmiselle, ollaan laskettu vaan kaikki ansiotulot 10 vuoden ajalta, vuosien 2000-2009 yhteen. Ja sitten otetaan niistä keskiarvot sen mukaan, että milloin henkilöt on tullut. Tässä on, me näette tänne, että tässä on siellä Suomessa asutun ajan ja tulojakarit on suuri ero, eli nämä on ihmiset, jotka on 90-luvun alussa, niin he tienaa paljon enemmän 2000-luvun ekalla vuosikymmenellä. Tämä on hyvin tunnettu fakta, että maassa asumisaika tuppaa nostamaan tuloja. Eli siinä selkeästi jotain oppimista tapahtuu ja tulot nousee voimakkaasti siihen mukaan, mitä edempäällä maassa on. Mutta tässä kohta, missä me nähtiin se hyppy kotouttamissuunnitelmissa, me nähdään myös iso hyppy tulossa. Tuo on tämmöinen 7000 euroa poistamisen. Ja nyt tässä ajatellaan aika uskottavasti, että mitään muuta eroa näillä ihmisillä ei ole kuin se, että toiset toisille tuli tämä velvoite osallistua kotouttamissuunnitelmien tekemiseen. Se tuntuu
niin se on aika uskottava ajatella, että ehkä tämä nyt nimenomaan tämä johtuu siitä, että ne sai nämä kotouttamissuunnitelmat. Jos me laitetaan noin kaksi hyppyä yhteen, me saadaan tämmöiset tulokset. Joten mukaan kotouttamissuunnitelman saaminen sen takia, että sattui tulemaan aika päivää myöhemmin Suomeen, kun ei olisi tullut päivää aikaisemmin. 2 vuotta myöhemmin, sen takia saa kotouttamissuunnitelma. Meidän estimaatit sanoo, että tämä nosti 20 000 eurolla tuloja summattuna 10 vuoden yli. Eli 2 tonnia suunnilleen per vuosi. Ja se on lastikulon siirto ja tämä on kotitaloustasolla ja skaalattu ottaa meidän kotitalouden koko ajan edespäin. Tämä ei ole näin suoraan vertailukelpoisia, mutta se niin asia, mitä voi huomata, on se, että siellä on myös iso tipahdus kotitalouksien saamissa tulonsiirroissa. Eli luvut ei sinällään ehkä ole kauhean iso, koska tämä on nyt 10 vuoden yli summattuna, mutta voidaan myös estimoida se, mitä just näille tämän tyyppisille ihmisille olisi, kuinka paljon ne olisi tienannut, jos ne ei olisi saanut kotouttamissuunnitelma, ja sekin on hyvin pieni. Tämä on porukka, joka on vielä työttömänä pari vuotta Suomeen tulon jälkeen. Tämä on suunnilleen 1/3 maahanmuuttajista, 90-luvun loppupuolella tulleista maahanmuuttajista. Me on järkevää ajatella, että se on se 1/3, joka menee kaikista heikoita. Joten niihin olisi paljon tienannut ilman, että itse asiassa me saadaan niin kuin suhteelliseksi vaikutukseksi 47% tulojen lisäämistä politiikkareformilla, jolla ei käytetty yhtään rahaa. Tai sitten totta kai käytettiin rahaa silleen, että sitä ennenkin tehtiin jotain, mutta alettiin tehdä jotain järkevämpää. Sen kun me katsotaan, mitä sitten tapahtui, niin se näyttää siltä, että kielikoulutuksen määrä lisääntyy ja tämmöisen muun valmistavan työnhakukurssien ja tämän tyyppisten käyminen vähentyy. Okei, mä opetan tähän ja mä halusin sanoa 2 pointtia sanan läpi. Ensimmäinen on se, on melko selvä, tai aika lailla selvä on se, että maahanmuuttajista syntyy sekä voittajia että häviäjiä. Ja se ryhmä, joka todennäköisesti ja hyvinkin uskottavasti voittaa eniten, on ne ihmiset, jotka muuttaa itse. Se on se porukka, joka tosiaan todella huomaa muutoksen heidän elämässään. Kohdemaassa olevalle porukalle moni voittaa ihan pitkään, niin vähän tuskin huomataan sitä. Ja sitten on olemassa ihmisiä, jotka varmasti myös häviää, ja he huomaa myös häviää. Mutta on täysin järkevää ajatella, että jos me lasketaan nämä hoitot ja tappiot yhteen, niin kakku kasvaa, kokonaiskakku kasvaa. Mahdollisesti hyvin paljon. Moni ekonomisti ajattelee niin, että muuttoliikkeiden rajoittaminen on todennäköisesti se suurin tekijä, joka vähentää resurssien tehokasta allokaatiota. Ihmisiä on paikassa, jossa on paljon, jossa heidän tuottavuus on paljon matalampi kuin olisi jossain muualla. Toinen pointti on se, että nämä tulokset kotouttamispolitiikasta mun nähdäkseni hyvin rohkaisevia. Valitettavasti me ei oikein pystytä tekemään tätä. Me ei sattu tuuri tässä, että tämä politiikka tuotiin tällä tavoin. Oli sellainen tietty päivä, jonka jälkeen sun piti osallistua. Sen takia me voidaan tehdä, että ei tätä kukaan suunnitellut tutkimusta varten, me satuttiin hoksaamaan, että tuossa on hyvä asetelma. Mutta tietenkin me voitaisiin suunnitella politiikkaa vähän niin kuin johdonmukaisemminkin sillä tavoin, että silloin kun jotain tehdään, voitettaisiin tehdä se niin, että voitaisiin sitä arvioida kunnolla jälkikäteen. Ja tässä on yksi esimerkki siitä, että toinen yksi tapa, mitä sitä voi tehdä, on vähän tehokkaampiakin tapoja, joilla voidaan suunnitella pilottihankkeita silleen, että niistä opitaan kanssa jo. Lopetan tähän. Mä sen verran vielä mainostan, että jos haluatte kuulla lisää tämän tyyppistä keskustelua, niin ja tykkäätte kuunnella podcasteja, niin Gordon Hansonin puhe aika samantyyppisesti Lantanesta, University College Lantanesta löytyy iTunesista. Ja sitten tässä keväällä julkaistiin kirja, jossa on se mun ja Annika ja kaikkien aika lailla muidenkin suomalaisten maahanmuuttoa tutkijoiden artikkeleita, ja se on jotenkin mun hankkimisen arvoinen kirja kaikille. Kiitos paljon. Okei, minulla on ihan pieni aavistus vähän ajallisesta aikataulusta. Otetaan ihan muutama nopea spesifi tähän. Tarkoitan.
Sellaisen pointin toisin vaan, että tavallaan toi ennen tota kotouttamispolitiikkaa koskeva osuus sun esityksessä koski periaatteessa työperäistä maahanmuuttoa. Että tavallaan se ajatus siitä, että niinku väistämättä maahanmuuttajat ainakin niinku aggregaattitaso hyötyy siitä maahanmuutosta. Se tuli vähän sen tyyppinen viesti, mutta tavallaan sitten tämä kotouttamispolitiikkaa koskeva osuus, niin se koskee ehkä nyt vähän sitten muuta kuin sitä työperäistä maahanmuuttoa, tai ne, jotka siinä oli osallisina, oli ehkä tullut just pakolaisina ja näin poispäin. Tavallaan sitten vois niinku tulkita niin, että siitä tulee siellä myös erilainen viesti kuin siitä esityksen alkuosasta, että niitä, jotka on tullut muuta kuin työperäisesti muuttanut, niin tarvitaan ehkä jotain erityistä politiikkaa sitten, jota heillekin sitten hyötyisi tästä näin. Tämmöinen näkökulma vaan. Haluaisin vähän kysyä, että maahanmuuttajat on voittajia, mutta jos katsotaan, että on semmoista tutkimusta, joka näyttää, että sinne työmarkkinoille ei ole niin helppo päästä, että maahanmuuttajilla on työttömyys on heidän parissaan korkeampi kantaväestön verrattuna, ja nähdään paljon sellaistakin ilmiötä, että vaikka olisi hyvä koulutuskin sinne jo vaikea päästä, on tämmöinen status incongruence, että on korkeasti koulutettuja maahanmuuttajia, jotka ajaa taksia ja tekee erilaisia hanttihommia, ja myös maahanmuuttajien työolosuhteet on todettu kantaväestön huonommiksi, eli tällähän on terveyteen osa. Tämä on varsin totta. Siis se on ihan hyvin dokumentoitu. Maahanmuuttajat menee paljon huonommin kuin kantaväestön. Mä oon itse myös tehnyt sitä tutkimusta, ja se on ehdottomasti paljon. Se on väärä vertailu, silloin kun me kysytään, että mikä se vaikutus on ihmiselle, kun se muuttaa pois. Se ihminen voi valita, että onko kantaväestöön vai maahan, mutta se valinta on se, jääksikö lähtömaahan vai muuttaako se kohdemaan. Ja tämä on se vertailukohta, joka määrittää sen, että miten se muuttaminen tälle ihmiselle toimii. Ja minusta on tärkeää meidän muistaa se, että jos me on helppo nähdä maahanmuuttajat uhreina just silloin, jos me verrataan heitä kantaväestöön. Mutta se oikea vertailukohta on se, mitä heille olisi tapahtunut, jos he olisi muuttunut. Ja kyllä tietenkin kaikilla, joillakin löytyy aina yksittäisiä tapauksia varmasti, joilla se oli huono idea, mutta jotka teki virheen. Mutta keskimäärin ottaen huomioon, kuinka epätodennäköisesti ihmiset haluaa muuttaa pois köyhistä maista, ja millaisia riskejä on valmiit ottamaan sitä maailmaa. Ja on kyllä mun nähdäkseni täysin järkevää ajatella, että he odottaa siitä hyötyvänsä paljon. Ja kaikki luvut, mitä meillä on näistä palkkaeroista, tulee sitä ajatusta. Okei, kiitoksia. Oliko se vasta ensimmäinen? Niin, ne tulokset, mitä tässä esitettiin, ei ne mitenkään erityisesti ole työperäistä maahanmuuttoa. Vaan otetaan vaikka se kuubalaisten muutto. Ei se ollut, kyse ei ollut, tai siis olisi varmasti työperäistä ja kaikenlaista muuta. Se on varmasti järjimaita, että ainakin aluksi ihmisille, jotka tulee töihin, niin he paljon paremmin kuin ihmisille, jotka pakenee vaihtoa. Siitä ei ole epäilystä. Mutta se, kun mennään vähän pidemmälle, 10-20 vuoden päähän siitä maahantulon hetkestä, niin nämä ryhmät, ainakin Norjassa, joissa tätä on tutkittu, kun on nämä konvertoitu voimakkaasti. Mutta se on ehdottomasti totta, että on ihmisiä, jotka, ja mitä tämä kotouttamistoimenpiteiden vaikuttavuus kertoo, on se, että tämä ei ole välttämättä mitenkään ihan helppo siirtymä suomalaisille työmarkkinoille ja sen auttamisessa. Näyttää ole, sitä on mahdollista nähtävästi auttaa työmarkkiteillä. Ainakin tämä muutos siitä, mitä tehtiin ennen 1999, siitä, mitä tehtiin sen jälkeen, niin näyttää siltä, että siinä kyllä kaikki on voitti. Että ikäytyä jotain resursseja saatiin enempää verotuloa, maksettiin vähemmän. Tulonsiirtoja ja maahanmuuttajat itse saa nostettua tuloja, ja ehkä siinä on jotain muutakin hyödyllistä suomalaiseen yhteiskuntaan pääsemisessä, jos on töissä. Okei, kiitoksia. Kiitos. Mitä sä nyt lähdet, Juuso? Olen kello. Seinällä on kello, mä voin kyllä.
Joo, no hyvä. Hän oli mun, me tehdään paljon tota, kauppakamarilta, niin sehän on paljon yhteistyötä. Ja tämä on kyllä näin, mun on tietää, että minä kyllä, että lähti vaikka. Multa pyydettiin tosiaan niin puheenvuoroa, kuten niin kuin tässä tuli esiin, niin mulla tosiaan on tämä kaukainen akateeminen taustakin, mutta mulla on tosiaan niin väitöskirjateosta jo tuossa tota, tossa on 11 vuotta ja siinä ja monet asiat on siinä ehtinyt muuttaa muotoa, niin multa on pyydetty mun puheenvuorossa nimenomaan näkökulmaan tähän niin kuin policymakingiin ja nimenomaan Helsingin kaupungin näkökulmasta, pääkaupungin näkökulmasta tai seudun näkökulmasta ja siitä, että mikä tämä niin kuin tämä arkipäiväisen työnteon todellisuus tässä on. Meillä tehdään, mä uskallan väittää kuitenkin, saadaan tehdä aika paljon tutkimukseen perustuvaa työtä myös. Me myös käytetään paljon tutkimusta sen tueksi. Onneksi meillä on Helsingin kaupungin tietokeskus, joka jatkuvasti tuottaa meille päätöksenteon tueksi paitsi tilastollista materiaalia, niin myös muunlaista tutkimusta. Ja mä väitän, että hyvin paljon meidän päätöksenteosta perustuu siihen, mutta että tosi hyvin paljon siinä on myös muitakin tekijöitä. Mä ihan ensinnäkin lähden liikkeelle. Tämän, mun näkökulma on, niin kuin mä sanoin, hyvin vahvasti Helsingissä ja Helsingin kaupungissa. Ja tässä koko seudussa ja luonnollisesti, koska mä täällä toimin. Ja yksi keskeinen asia tässä on se, että millä mä meidän poliitikoille erityisesti perustelen sitä, että minkä takia näillä kysymyksillä on merkitystä, on se, että työikäisen väestön vuosimuutosta katsoessa, niin nimenomaan jo vuodesta 11 alkaen tilanne on ollut se, että työikäisen väestön kasvun osalta niin se on maahanmuuttajien varassa. Itse asiassa maahanmuuttajalla mä tässä tarkoitan henkilöä tässä kohtaa, tässä tilastossa tarkoitetaan henkilöä, joka on rekisteröity äidinkielekseen muun kuin suomen, ruotsin tai saamen, siis kotimaisen kielen. Ja mä luulen, että tämä tulos on hyvin sama, käytetään variaabelisesti syntyä maa, toisin sanoen muu kuin Suomi tai kansalaisuutta. Mutta hyvin pitkälle, kun me seurataan tilastoja, niin seurataan nimenomaan kielen perusteella niitä, koska se on toistaiseksi kestävin määrite tälle näin. Eli hyvin usein mä perustelen tätä merkitystä meidän, että minkä takia meidän kannattaa satsata sekä taloudellisesti että myös muita ponnistuksia niin maahanmuuttajiin tällä, että työikäisen väestön kasvun osalta, niin se on muunkielisen väestön varassa. Siis sekä meillä maahanmuuttajien tulo ulkomailla on tietysti yksi juttu, mutta myös luonnollinen väestölisäys, toisin sanoen syntyvyys, niin on hyvin vahvasti tällä hetkellä Helsingin kaupungin väestön lisäyksestä 80% tulee muunkielisestä väestöstä. Ja se on ollut 100% jossain vaiheessa, pitkään oli itse asiassa, mutta tällä hetkellä lisääntymisiässä olevat ihmiset on valinneet asuinpaikakseen hyvin vahvasti jäädä Helsinkiin. Kun se trendi oli aikaisemmin se, että muutettiin ympäryskuntiin, niin nyt tämä niin urbanisoitumisen trendi on toisenlainen, joten myös niin sanottu kantaväestö, joka useammin niin lisääntyessään niin kuin jää tälle seudulle. Ja erityisesti Helsingin kantakaupunkiin ollaan eri vaikutuksessa sitten meillä taas sitten esimerkiksi päivähoitopaikkatilanteessa täällä. Kuten muuallakin Euroopassa, niin maahanmuuttajat on hyvin vahvasti keskittyneet suurimpiin kaupunkiseutuihin. Täällä Suomessa suurempi kaupunkiseutu tarkoittaa
tarkoittaa Helsingin seutua, eli yli puolet maahanmuuttajista on Helsingin seudulla, noin neljäsosa Helsingissä itsessään, 80% Turku-Tampere-linja eteläpuolella. Jos tuohon lisäisi vielä Oulun seudun kaupungit, niin me ollaan 90%. Eli nämä niin sanotut puutoskaupungit niin vetää tosiaan, niin kuin voi sanoa, että siinä niin kuin Suomi on. Ja kuten tässä tavallaan hyvin mun mielestä Matin esityksessä kävi selväksi sen, että siis tässä on meillä 2/3 Helsinkiin tulonmuutosta Helsinkiin 2/3 on ulkomaan kansalaisia, 1/3 on sitten suomalaisia, ja sitten jos me ajatellaan taas sitten tulonmuutosta, niin kuin ulkomaan kansalaisten tulonmuutosta Helsinkiin, niin 2/3 tulee ulkomailta ja 1/3 on siis muualta Suomesta. Toisin sanoen myös muualta Suomesta muutetaan tänne. Ja kuten Matti tuossa selitti, niin tämä on hyvin rationaalinen valinta. Täällä on paremmat palkat, eli täällä on paremmat työllistymismahdollisuudet. Tänne on järkevää muuttaa, on sitten edustaa sitten mitä hyvänsä etnistä ryhmää. Tosin tietysti asunto-olot ja muuta tämmöisiä pieniä epämukavuustekijöitä, mutta erittäin monet kuitenkin katsoo kuitenkin silloin nämä työllistymismahdollisuudet sen verran hyvät. Tietysti on myös muita tekijöitä, jotka kun pienimuotoisesti tätä on tutkittu laadullisella aineistolla sitä, että miksi Helsinki valitaan, niin siinä on tietysti myös niin kuin sitten verkostot on yksi tekijä, ja sitten tietysti paremmat koulutusmahdollisuudet on sitten kolmas näistä tekijöistä. Tämä koskee koko Suomea, eli tämä on nyt Tilastokeskuksen ihan yleistä statistiikkaa yleisimmistä ammattiryhmistä, ja tämä kertoo jossain määrin siitä, että nimenomaan se, että kun nyt ajatellaan sitä, että meillä on hyvin pitkälle vielä vasta niin kuin ensimmäinen sukupolvi maahanmuuttajia työmarkkinoilla, toinen sukupolvi on tulossa, koska siis Suomessahan nettomaahanmuutto muuttui positiiviseksi, toisin sanoen tuli enemmän ihmisiä kuin täältä lähti, niin vasta vuonna 1992, eli siinä mielessä tässä on niin kohtuullisen. Meillä on oikeastaan vasta niin kuin 20 vuoden niin kuin tämmöinen ulkomaalaisten maahanmuuttoperinne vähän suurempana toisen maailmansodan jälkeisessä tilanteessa. Niin siinä mielessä voi ajatella, että monella tapaa on ollut niin kuin täydentävää muuttoa, jos ajatellaan ammattirakennetta. Eli maahanmuuttajat ovat hyvin vahvasti keskittyneet nimenomaan suoritustason matalapalkkatehtäviin, siivoukseen, ja sitten on vähittäiskauppa, siellä näkyy myös, tietysti myös sit rakennustyö. Tämä ei kerro tietenkään mistä sen enempää siitä, että millä perustein nämä ihmiset on tullut. Mutta tämä suuri ahdistus hallintovirkamiehelle on se, et itse asiassa siinä, missä me ollaan tähän asti pystytty totuttu siihen, että väestötilastot kuvaavat varsin luotettavasti sitä, keitä täällä asuu, ja että väestötilastojen perusteella voidaan tehdä yhteiskuntapolitiikkaa, toisin sanoen, että me voidaan tehdä päätöksiä siitä, miten Helsinkiä kehitetään, niin tosiasia on se, että väestötilastot eivät enää kuvaa sitä, keitä täällä asuu. Eli globaali liikkuvuus alkaa olla sen verran niin kuin sen monimuotoista. Eli että suinkaan kaikki, jotka täällä niin kuin tekee työtä tai toimii, asustelee, niin tässä kaupungissa niin ei missään tapauksessa ole väestötilastoissa, toisin sanoen noissa mun äsken esittämissä tilastoissa edustettuina. Koska useimmat niin kun
niin kuin esimerkiksi työllisyyttä kuvaavat tilastot perustuu jo väestötilastoihin, niin niihin ei silloin tule mukaan tämmöiset asiat, jotka on henkilöt, jotka eivät päädy väestörekisteriin. Ja meillä on tietyt omanlaiset maistraateittain poikkeavat käytännöt siinä, että millä ehdoin henkilö voidaan rekisteröidä kuntalaiseksi. Ja eri maistraatit tulkitsevat näitä kotikuntalaisuuden ehtoja eri tavoin. Joten suinkaan kaikki, jotka täällä asustelevat täällä eri pituisia aikoja, niin eivät ole meidän niin väestörekisterissä rekisteröitynä helsinkiläisiksi. Esimerkiksi niin EU-työssäkäynnin monet muodot, jos mä niiden arvioiden mukaan, mitä rakennusteollisuus ja rakennusliitto on antanut, niin meillä tällä seudulla kolmasosa rakennusmiehistä olisi ulkomaalaisia. Voisin kuvitella, että siinä viitataan nimenomaan Virosta pendelöiviin hyvin pitkälle. Ja EU-työssäkäynnin monet muodothan ei tallennu meillä rekistereihin. Meillä ei ole minkäänlaista järkevää dataa siitä. Meillä on ainoastaan guesstimations, joiden mukaan Suomessa käy töissä 10-50 000 EU-kansalaista niin pendlaa Baltian alueelta. Tämä ei ole se on aivan heitto. Se ei ole edes minkäänlaista. Meillä ei ole tätä ja minua suorastaan hävettää tämä, kun olin viime kevään puhumassa yhdessä yhteispohjoismaisessa kokouksessa, jos pohjoismaisilla kollegoilla sentään on jonkinlaiset järkevät tilastot tästä, että kuinka paljon heillä käy EU-kansalaisia töissä. Ja meillä on niin kuin tämä homma aika niin kuin sekaisin vielä. Eli se, että olisi joku laivarannassa seisomassa lovakkeiden kanssa ja kysymässä ja tilastoimassa, kuinka moni käy ja kuinka usein ja mitä tekee, niin tämän tyyppinen tieto meiltä puuttuu täysin. Plus, että yhdistettäisiin eri rekistereistä niin kuin hyvällä yhteiskuntatieteellisellä mielikuvituksella niin tietoja sillä tavalla, että saataisiin tästä joku tieto. Meillä ei ole tietoa, kuinka moni maksaa veronsa ja minne, tai maksaako ylipäätänsä. Mutta tästä virolaisesta mä haluan sanoa sellaisen asian, että meillä on yksi sellainen selkeä yhteispohjoismainen trendi tässä. Eli kun kaikissa Pohjoismaissa on paljon Baltian maista tulevia Baltian maista plus Puolasta tulevia työntekijöitä rakennusalalla, ja se on ollut tähän asti hyvin pitkälle niin kuin pendelöintiä, niin nyt on selkeästi, voi sanoa, niin kuin suurin piirtein noin vuoden, vajaa parin vuoden ajan tapahtunut se ilmiö, että nämä ryhmät on alkanut muodostaa yhteisöitä. Toisin sanoen perheenjäseniä on muuttanut maahan. Tämä yllätti meidät sillä tavalla esimerkiksi, että meillä yhtäkkiä niin huomattiin, että päiväkoteihin, kouluihin, niin vironkielisiä lapsia tuli paljon enemmän kuin mitä me oletettiin, että oli, että tarvittiin niin tämmöinen Helsinki on perustettu vironkielinen yksityinen päiväkoti ja tämmöinen. Eli toisin sanoen tämmöinen luonnollinen asia, että pendelöijät on kyllästynyt pendelöimiseen ja sitten pikkuhiljaa ne niin kun on saanut sen verran jalansijaa siellä työmarkkinoilla, stabiloinut asemaansa, että ne pystyy niin kun tuomaan perheenjäsenensä ja lapsensa yli, koska se on inhimillinen tilanne tietysti kenellekään se pendelöinti jatkuvasti. Eli ja myös tämä huomaa siinä, että järjestötoiminta kaikissa Pohjoismaissa on lisääntynyt balttien ja puolalaisten, että siinä mielessä tämä yhteisöllisyys, eli muodostuu tämmöistä niin kuin maahanmuuttajayhteisöjä niin kuin muissakin ryhmissä. Eli aikaisemminhan näiden työntekijöiden aika meni vaan käytännössä töissä bussit siinä liikennevälineissä olemiseen niin, ja kävivät kotona nukkumassa välillä, niin nyt on sitten niinku enemmän tämmöistä niinku muuhunkin niinku asettautumiseen ja niinku tavallaan diasporiseen
kanssakäymiseen ja sen miettimiseen aikaan. Meidän nopeiten kasvava ryhmä koko Suomen tasolla on ulkomaalaiset opiskelijat ja tutkijat. Tämä on todella, tämä on tarkoitus siinä mielessä, Matti puhui kotoutumispolitiikasta, auttamispolitiikasta, tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämä homma lähti, tässä oli semmoinen yksi keskeinen politiikkaraportti vuonna 2005, opetus- ja kulttuuriministeriön kansainvälistymisstrategia, joka niin kuin hyvin aktiivisesti rupesi niin kuin tuottamaan englanninkielisiä maisteriohjelmia ja pikkuhiljaa niin kuin siinä jostain kumman syystä ymmärrettiin kansainvälistyminen sellaiseksi asiaksi, että opetetaan englanniksi. Mä en tiedä, mitä näillä asioilla on tekemistä, mutta joku niin sen varmaan ymmärtää. Ja kukaan ei siinä vaiheessa konsultoinut maahanmuuttoviranomaisia, eli toisin sanoen miettinyt, että se olisi jotain kotoutumisen kanssa tekemistä. Eli tänne tulee massiivisesti myös kolmansista maista, EU-maista, maisteriohjelmiin väkeä Helsingin seudulle. Helsingin seudun 15 korkeakouluun yhteensä 2000 tutkinto-opiskelijaa vuodessa. Ja sitten putkesta tulee ulos suurin piirtein saman verran maistereita per vuosi. Ja niistä suuri osa haluaisi jäädä tänne ja tutkinnot maksavat noin keskimäärin 60 tonnia per vuosi per tyyppi. Niin tämä on tietysti aikamoinen satsaus veronmaksajilta, joten meillä on suuri intressi saada nämä ihmiset jäämään tänne ja tahtisi jotain tehdä. Mutta minkälaisia kotoutumistoimenpiteitä ei ole. Itärajan ylittävä liikkuvuus, me odotetaan, että noin 5 vuodessa tässä tulee asteittain ja viisumivapaus, se tulee vaikuttamaan eri tavoin. Siinä on jo nyt, näemme siihen sen enempää. Sesonkityö, marjanpoimijat ja yksi uusi trendi, mä oon aivan varma, että muutamassa vuodessa meillä maatilojen koko suurenee ja maatilojen määrä vähenee ja samaan aikaan niin kuin maataloudessa niin kuin sitä niin kuin perheet on pienempiä. Toisin sanoen jo tällä hetkellä on tänä vuonna annettu 170 työlupaa maataloustyöhön. Eli kuka suomalainen haluaa enää maataloustyöhön lomittajaksi? Eli toisin sanoen niin kuin tämä on semmoinen markkina-aukko, joka tulee, niin kuin mä uskon, täyttymään niin kuin kolmansien maiden kansalaisilla aikaa myöten. Eli maatalouden eri tehtävät, että sieltä ei, tähän ei löydy omaa väkeä. Sitten on erilaisia harmaita vyöhykkeitä, johon esimerkiksi opiskelijoita tippuu. Nämä ihmiset saattaa olla sinänsä laillisesti maassa, mutta he saattavat tehdä töitä esimerkiksi laittomissa oloissa. Tai saattavat olla niin sanottuja niin kuin working holiday makers. Eli heillä on niin kuin paperit sinänsä kunnossa, mutta he tekevät työtä, vaikka siihen oikeutta ei ole. Tai sitten visa or stayers, eli heidän visumi on mennyt umpeen ja he ovat jääneet maahan. Tällä hetkellä, kun me puhutaan yhdenvertaisuudesta palveluissa esimerkiksi, mikä on ollut tämä pohjoismaisen universalismin kulmakivi, niin voidaan todeta, että tämä juttu on mennyt aikaa sitten. Sitä ei ole enää. Eli että meillä on erilaisissa kategorioissa eri ihmisiä ja niihin sitoutuu erilaisia oikeuksia niihin kategorioihin. Ja mua säälittää ne yksittäiset sosiaalialan työntekijät ja erityisesti terveysasemien työntekijät, jotka siinä ilmoittautumisluukulla joutuu katsomaan henkilön oleskelulupatarrasta tai hänen viisumistaan tai passistaan ja arvioimaan, onko tällä henkilöllä oikeuspalveluihin missä määrin ja onko kysymys akuutista ongelmasta, johon viranomaisella on velvollisuus tarttua. Ja näillä ihmisillä ei ole niin kuin kovinkaan kummoisia valmiuksia tähän työhön työtä tehdä siinä, niin kuin, joka vaatii siis jo niin kuin aika laajaa maahanmuuttopoliittista hallintaa, jotta osaa tukea oleskelulupatarvoja. Toisin sanoen näissä, kuten Matti jo totesi, niin näitä eri kategorioita täytyy analysoida erikseen. Näin, tässä on ihan erilainen dynamiikka menossa. Mutta toisin sanoen täällä hiihtää monenlaista porukkaa ja erilaisilla syillä.
ja erilaisilla oikeuksilla ja velvollisuuksilla, joillain on kotipaikka-oikeus, joillain ei, niin jotka on kirjoissa ja kansissa ja oikeutettu kotoutumissuunnitelmiin, niin ne on niin kuin sitä A-luokkaa ja sitten on muita. No ihan lyhyesti tästä näin, toisin sanoen nämä, niin kuin, ihan nämä peruskurssijutut, eli minkälaiset asiat perinteisesti, tämä on niin kuin voi sanoa niin kuin ekonomisteille hyvin tuttua tavaraa, mitä he niin kuin palkkasaiteen analysoivat, kun he analysoivat maahanmuuttajien työmarkkina-asemaa, eli toisin sanoen esimerkiksi koulutusta, niin sellaista asiaa, kuten samanlainen vastaava koulutus toisesta maasta ja Suomesta, niin ei itse asiassa se tilanne aika imaginäärinä siinä mielessä, että useimmiten meillä on tilanne, jota kuvataan sanon human capital mismatch, toisin sanoen se, että jokaisella maalla on taipumus suojella omaa tutkintotuotantoaan siten, että siinä omassa maassa suoritetut tutkinnot arvotetaan työmarkkinoilla korkeammalle kuin muissa maissa suoritetut tutkinnot. Esimerkiksi niin jos ajatellaan sitä, että säänneltyjä ammatteja kolmassa maissa, sairaanhoitaja tai lääkärikoulutuksen, monia muut koulutukset lisäksi, niin ei saa automaattisesti tätä harjoittaa ammattia, vaan vaaditaan erilaisia täydennyskoulutusväyliä, jotta se on mahdollista. Ja ne väylät saattaa olla hyvinkin pitkiä siihen sitten. Työkokemuksesta sen verran, että mä oon ennen näitä hommia ja ennen tutkijan hommia, mä oon aika pitkään tehnyt töitä myös maahanmuuttaja- ja aikuiskoulutuksessa. Ja hyvin tyypillistä, siellä puhutaan sisääntuloammateista. Toisin sanoen, mikäli henkilö tulee maahan ilman työpaikkaa, niin samalla tavalla niin hän on uusi työmarkkinoilla, häntä kohdellaan niin kuin uutta henkilöä työmarkkinoilla, niin kuin nuoret ensimmäistä kertaa työmarkkinoille tulevat. Eli nämä sisääntuloammateilla tarkoitetaan siis usein suoritustason matalapalkkatöitä, jotka tavallaan sitten, jota kautta sinne työmarkkinoille tullaan. Puhutaan paljon, säkin viittasit siivoaviin juristeihin ja lääkäreihin. Meillä on porrassiivouksessa, meidän liikelaitos Palmiassa, niin meillä on paljon lääkäreitä ja juristeja. Ja he ovat erinomaisia siivoojia, koska yleensä akateemisen koulutuksen saaneet tekevät sen hyvin, he lukevat ohjeet ja tekevät sen niin kuin järjestelmällisesti. Mutta mä en ole vielä nähnyt yhtään ainuttakaan niin kuin tämän tyyppiseen asiantuntijakoulutukseen saanutta maahanmuuttajaa, joka motiivistaan huolimatta jumittaisi niihin ammatteihin. Mun mielestä on ihan ok siivota. Tehdä niin kuin suoritustason matalapalkkahommia, jos taas yhteiskuntapoliittisiin toimiin, kuten kotouttamistoimiin, pystytään vaikuttamaan siihen, että ihmisellä on mahdollisuus edetä uralla ja täydentää koulutustaan siten, että hän pääsee tavoiteammattiinsa ajan kuluessa. Ja näin toistaiseksi tämä näyttää toimivan, toistaiseksi niin kuin Matian muiden tutkimukset osoittaa, että nämä väylät tuntuisi toimivaan ja käytännön kokemus myös osoittaa, että näissä matalapalkkahommissa niin ei niissä kauaa kuitenkaan niin jumita, vaan niissä pystyy hankkimaan esimerkiksi kielitaitoa ja niitä pystyy tekemään hengenpitimikseen niin kauan, kun se kestää samaan aikaan täydentää sitä omaa tutkintaansa. Tämä luottamuspääoma on yksi keskeinen asia. Suomalaiset tutkinut, suomalainen työkokemus on se, mihin luotetaan täällä kaikista eniten työnantajien arvioissa. Ja sen takia esimerkiksi vastatulleille, riippumatta siitä, mistä he tulevat, minkälaisilla papereilla, niin yleensä kehotetaan mahdollisimman nopeasti hankkimaan rinnastuspäätös opetushallitukselle siihen omaan tutkintoonsa, jossa lukee, mitä se tarkoittaa suomalaisessa koulutusjärjestelmässä se tutkinto. Ja tietysti verkostopääoma ihan samalla tavalla kuin kenelle tahansa meistä, niin
Suomi ei ole, ei ole maa, vaan Suomi on kerho, kuten monet on kertonut, monet kuvaa tätä. Eli toisin sanoen se, että hyvin suuri osa työpaikoista menee työverkostojen kautta. Ja samalla tavalla kun pidetään se pitkään työmarkkinoiden ulkopuolella olevaa, niin, niin verkostot myös toimii poissulkevana tekijänä. Monta kertaa niin kuin englanninkielisiä maisteriohjelmia pyörittävät ja puolustavat henkilöt niin, niin vetoavat siihen, että esimerkiksi kauppatieteellisellä puolella, teknisellä puolella, englanninkielisessä suurissa kansainvälisissä yrityksissä kyllä tulee toimeen. Mutta mä tein Mika Raunion kanssa 2000-luvun puolivälissä yhden tutkimuksen ja sen jälkeen vastaavia tutkimuksia on myös bio- ja IT-alalla näillä niin kuin kansainvälisiltä klustereilta tehty. Ja se ongelma on vaan se, että sielläkin se verkostopääoma toimii. Toisin sanoen ne hyvä veli- ja hyvä sisko-verkostot toimivat kuitenkin suomen kielellä, eli ne paikat ja uramahdollisuudet jaetaan kuitenkin niin kuin näillä paikallisilla ehdoilla. Ja mikäli henkilö jää niistä ulkopuolelle, esimerkiksi puutteellisen kielitaitonsa takia tai puutteellisten verkostojen takia, hän jää myös uramahdollisuuksien ulkopuolelle. Matti otti jo esiin sen asian, joka ei niin kuin tunnu menevän läpi, vaikka kuinka tätä jalmottaa. Mä itsekin jankutan tätä moneen otteeseen niin medialle kuin meidän virkomiehille, kuin mitä työllisyyttä on tarkasteltava pitkällä aikavälillä. Ei ole mitään järkeä katsoa poikkileikkaustyöllisyystilastoja, koska siis kasvavan maahanmuuton oloissa vastatulleet on aina yliedustettuna siellä. Ja samalla tavalla myös eri ryhmien väliset erot vähenevät vuosien kuluessa. Nyt on tekeillä sellainen yksi tutkimus, Pellervon taloudellinen tutkimuslaitos, joka tulee myös taas kerran osoittamaan tämän saman asian. Että esimerkiksi sen, että tosiaan niin naisten ja miesten välinen joko työllisyysero kapenee vuosien mittaan ja myös eri syistä maahan tulleiden. Eli hyvin usein, kun julkisuudessa toistellaan tätä työttömyysaste on kolminkertainen verrattuna koko väestöön. Totta kai se on poikkileikkaustilastoissa, se on kolminkertainen, tai täällä Helsingissä katsoksi puolikertainen. Mutta tosiaan se keskeisin niin kun selittävä tekijä siinä on myös se maassaoloaika. Mutta se ei pelkästään, sen vaan me ollaan Meidän Helsingin kaupungin kaupunkitutkimus on katsonut myös sitä, että miten se tavallaan se työsuhteen laatu muuttuu. Ja vaikuttaisi siltä, että myös niin kuin työsuhteen stabiliteetti paranee aikaa myöten. No, tulot paranevat tämä ja todettiin tässä. Ja sitten myös on tämmöistä trendisiirtymää niin kuin suomalaistyyppisiin asumisvalintoihin. Eli niin kuin meillähän on vahvasti omistusasumiseen ohjaava asuntopolitiikka, niin myös maahanmuuttajat valitsee omistusasumista. Ja me kaikki tiedämme sen, että jos joku, niin asuntolaina on sellainen hyvin kotouttava tekijä, että tahansa meistä. Toimii ja se selkeästi näyttää luonnehtiva myös pitkään suurin maahanmuuttajan tilannetta. Ja tosiaan niin tästä on lukuisia tutkimuksia, että eri tulosyyden, eri etnisten, tai siis etnisiä ryhmiä on vaikea tutkia, vaan me tarkoitan, jossa sitä katsoo niin kuin sitä lähtömaa kansalaisuutta. Ja ikäryhmien väliset erot tuntuvat tasottuvan. Suomessa suoritettujen tutkintojen osalta se tilanne on sillä lailla, että se palkinto tavallaan Suomessa suoritetusta tutkinnosta tulee viipeellä. Eli se välitön vaikutus palkkatuloihin tai ylipäätänsä niin työllisyyteen ei näytä kovin hyvältä, mutta joidenkin vuosien myötä sitten. Ja myös suomalaisuuden suorittajatutkintoja
kertyy pikkuhiljaa. Koulutuksen merkitystä maahanmuuttajien työllisyyteen on hyvin vaikea tutkia, koska esimerkiksi jos ajatellaan tutkintojen osalta, niin tutkintorekisterin, kulttuuriministeriön tutkintorekisteriin päätyvät vaan Suomessa tunnustetut tai suoritetut tutkinnot. Ja meillä on hirveän vähän sellaisia. Eli että meillä on niin kuin, noin puolelta täällä asumista ulkomaan kansalaisista, meillä on ainoastaan tämä tutkintotieto. Eli toisin sanoen se on aika hankala. Et siellä merkitään esimerkiksi tuntemattomaksi. Sitten osallistiedoista tulee TE-toimistosta, työ- ja elinkeinotoimistoista, ja mä en niin ainakaan niihin luottaisi pätkän vertaa. Niin ne on nimittäin usein merkitty, siinä on merkitty tutkintotieto tuntematon tapauksessa, jossa se tieto on oikeasti tuntematon, tai sitten se tai sitten koulutus puuttuu kokonaan. Eli että siinä ei ole mitään tolkkua. No taas tässä näin, niin on nyt niin kuin yksi Pekka Myrskylän tulos vuodelta 2010, jossa mä oon yrittänyt illustroida vuodesta 2002 vuoteen 2011 niin sitä, että miten kolmessa ryhmässä kaikki ulkomaan kansalaiset, Viron kansalaiset ja sitten toisaalta ulkomaalta muuttaneet Suomen kansalaiset, niin miten heidän työllisyysasteensa kehittyy tuossa 11 vuoden aikana. Tuossa näkyy se, että Viron kansalaisilla se menee pikkasen paremmin. Tämä on siinä mielessä mun mielestä mielenkiintoista, että tämä kertoo siitä, että välttämättä paluun muuttavat suomalaiset, niin ei niin kuin, että siinä on myös tiettyjä ongelmia sijoittua työmarkkinoille. Kenties useamman vuoden maassa poissaolon jälkeen samanlaisia ongelmia kuin kenellä tahansa maahanmuuttajalla, niin Suomessa syntyneet Suomen kansalaiset eivät tässä välttämättä mitenkään sen suojatummassa asemassa tässä suhteessa. Viron kansalaisten hiukkasen parempi menestys saattaa tietysti johtua tässä niin kuin valinnasta, että kenties hyväksyvät sellaisia töitä, mitä suomalainen paluumuuttaja ei hyväksy, tai sitten en mene sen syömään tätä analysoimaan. Mä ihan lyhyesti otan rekrytoinnista muutaman sanan meillä Helsingissä. Eli me ollaan yritetty näitä hyväveliverkostoja, tätä rekrytoinnin ongelmallisuutta, niin ollaan yritetty sillä tavalla käydä tähän kiinni, eli mietitään sitä, että miten rekrytointiprosessissa pystyttäisiin niin kuin tavallaan poissulkemaan sellaisia tekijöitä, jotka suosii joitain tiettyjä ryhmiä ja toisaalta ulos sulkee joitain toisia ryhmiä. Tässä on joitain asioita, miten pyritään niin kuin kaupungin rekrytoinnissa, joka on siis Suomen suurin työpaikka, 40 000 työntekijää, niin sitten pyrimme tähän niin kuin tätä rekrytointia arvioimaan sitten. Julkisuudessa on paljon puhuttu positiivisesta erityiskohtelusta, johon yhdenvertaisuuslaki antaa mahdollisuuden esimerkiksi naisvaltaisilla työpaikoilla valita kahdesta tasaverkoisesta hakijasta vähemmistöryhmään kuuluva, eli mies esimerkiksi. Mutta tietysti se kysymys siitä, minkälainen on tasaveroinen osaaminen, niin se on tietysti aina katsojista kiinni. Tässä on monia ongelmia. Mutta me ei ole kauhean innostuneita positiivista erityiskohtelun soveltamisesta, koska mieluummin kannattaa katsoa sitä, että se tehtävän osaamiset, se ei ole ehkä se tehtävä juttu, millä työmarkkinoiden yhdenvertaisuutta parannetaan erityisesti. Mutta mä päätän tähän näin, jotta meille jää muutama minuutti aikaa myös kysymyksiä. Tuossa on mun työpaikan kuva. Mä oon varma, että täällä on tosi paljon innokkaita kysyjä, että pitäisikö meidän tässä vaiheessa kuitenkin ottaa Matin. Oliko sulla kommentoinnin varo lyhyesti?
pääsitte tuossa asiaan. Toinen toissa oli oikein kiinnostavaa kuunnella ja mukava kuulla, että se Jaakko tahti samoja asioita uudistaa uudistaa. Mä haluaisin voimakkaasti rohkaista sua jatkamaan sitä Jaakotusta, koska se on niin kuin tärkeetä. Tää on hirveästi lukuja, jotka annan mielipuolisia, jotka pyörii niin julkisuudessa ja tai jotka ei ole informatiivisia, ja informatiivisiakin lukuja on olemassa, niin olisi mukava, jos niitä katsotaan. Tämä on sellainen kokeistettu kolme asiaa tässä mieleen, kun puhuit. Yksi on tämä, että millaisissa hommissa ja missä maahanmuuttajat on. Ja se on tällainen yksi maahanmuuton potentiaalisesti ihan tärkeinkin taloudellinen hyöty, jota on sellaista vuorossa kutsua niin greasing the wheels of the economy. Eli se, että maahanmuuttajat on liikkuvia ja määritelmällisesti, koska he on jo vähintäänkin kerran muuttanut. Ne ottaa usein sellaisia hommia, jotka on jo vaikea löytää. Voi olla paljon merkitystä silleen, että talous kokonaisuudessaan toimii. Aina pitää sanoa datasta valittaa, mutta tämä on ihan oikea huoli. Se pitää sanoa siitä, että maahanmuutto muuttuu paljon. Meillä on siis Suomessa on fantastiset datat niin kauan kuin ihminen on väestörekisterijärjestelmässä, mutta koska yhä suurempi osa maahanmuuttajista ei ole siellä mahdollisesti, ei me tiedä, niin meillä olisi syytä tietää. Ja se, minkä tämä mainitsit, tämä tutkintorekisteri on se asia, mikä koskee myös ihmisiä, jotka ovat rekisterissä. Me ei kerta kaikkiaan tiedetä maahanmuuttajien koulutusta. Joten on ihan vaikea sitten arvioida sitä, että onko tämä kauhean tämmöinen osaamisen mismatch. Eli tiedä, kuinka moni niistä sivuista on, niin on lääkäri, koska heiltä ei sitä kysytä ennen kuin pääsee sitten tosiaan harjoittamaan lääkäri. Ja ihan hyvin voitaisiin kysyä. Ja silloin tämä on mahdollisesti, mitä laajemmin liittyy siihen, että on mahdollista, että maahanmuuttajien osaamisesta heitetään hukkaa paljon, mutta me ei tiedä tällä hetkellä kuinka paljon siitä on, kuinka paljon tämä tapahtuu. Ja opiskelijat on yksi ryhmä, jossa tämä helposti voi tapahtua siinä vaiheessa, kun heidän opiskelunsa loppuu, niin jos Suomi olisi heihin kovasti satsannut, niin voisi olla hyvä idea pyrkiä siihen, että jos jäisi tekemään töitä Suomessa. Ehkä mä lopetan siihen. Voisin muutaman asian reflektoida tuohon noin. Mä tuossa unohdin itse asiassa sanoa sellaisen jutun, että jos me katsotaan uusia oleskelulupaperusteita, niin kuin nyt vaikka viime vuodelta, noiden EU-kansalaisten oleskelulupaperusteitahan ei ne saa ne automaattisesti niitä rekisteröidä, mutta se menee suurin piirtein niin, että noin 30% kaikista myönnetyistä uusista oleskeluluvista menee, pikkasen päälle 30% menee opiskelijoille, sitten noin 30% perheside perusteella, eli puoliso tai muu perheenjäsen. Noin 30% on työperusteisia, niin kuin tässäkin taloudellisessa tilanteessa. Ja sitten vähän alle 10% on pakolaisia tai siihen verrattavia. Et huomatkaa, jos ajattelette sitä niin kuin mediakeskustelua, niin se on vaan alle 10%. Ja silti niin kuin pakolaisista puhutaan koko ajan, lähes koko synonyyminen maahanmuuttajille, se on vaan alle 10%. Tästä, niin kuin tästä The Wheels of the Economy, niin musta on niin kuin sillä lailla tärkeä juttu, että jos me ajatellaan meidän yrityspalveluita, Helsingin yritysneuvontapalveluita, jossa niin kuin Helsingin ihmisille annetaan neuvontaa, sit jos niillä on joku järkevä idea, niin ne menee kursseille, sitten ne voi saada starttirahapäätöksen ja sitten päästä kenties hautomapalveluiden piiriin ja tämmöistä. Niin, ja sitten samoin, jos ajatellaan Tuula Jorosen uutta kohtuun 12 tehtyä väitöskirjatyötä, niin meillä on tuolla Yritys Helsingissä, meillä on tällä hetkellä se tilanne, että meillä on kolmasosa asiakkaista ja sellaista asiakkaista, siis uusista yrittäjistä on maahanmuuttajia. Eli maahanmuuttajayrittäjäaktiivisuus on niin kuin kolme kertaa korkeammalla kuin muun väestö, koko väestön nähden. Ja se ei ole, se toimialakirjo on hyvin, hyvin kirjava, että se ei ole tosiaan pelkkää pizzakebappia kaikki. Ja myöskin ne on elinkelpoisempia ne yritykset myös sen takia, että niillä ei ole varaa lopettaa niitä yrityksiä.
Että siis se, että se on, se on, että menestyksekkäimmät yritykset on Jarosen väitöskirjan mukaan siis sellaisia, jossa sillä henkilöllä on jo työkokemus palkkatyöstä täällä ja se perustaa sen yrityksen sillä perusteella. Mutta niin kuin teoriassahan niin kuin sanotaan sillä tavalla, että koska ne on tavallaan ottanut jo sen maahanmuuttoriskin kertaalleen, niin niillä on myös yrittäjyysriskiä enemmän. Että on niin kuin se. Ja sitten tällä hetkellä, jos me ajatellaan uusista tästä niin kuin start-up-skenestä, mistä kaikki puhuu tällä hetkellä kamalasti. Meillä on tuossa ihan lähellä niin hautomopalveluita, jossa on semmoiset 100 pienyritystä. Ja ne on otettu niin hautomotoiminnan piiriin puoleksi vuodeksi viiva 8 vuodeksi. Siinä pitää olla vähintään 2 ihmistä, jotta siis siihen saattaa siihen. Ne saa niin siellä semmoista lähihoitoa, ne yritykset. Ja se on hirveän pitkälti tämmöistä IT ja peli, ja en mä oikein edes ymmärrä, mitä siellä touhua, mutta kauheasti jotain se mobiiliteknologiaa se kuitenkin on. Niistä yli puolet on maahanmuuttajataustaisia, niistä yrittäjistä, ja se on nimenomaan enemmän hyvin pitkälle tämmöistä niin mobiili- ja high-techia tämän tyyppistä juttua. Paljon opiskelijoita nimenomaan. Sitten mä vielä, kun mun, sanon tästä opiskelijoista, kun me ollaan voimakkaasti kritisoitu erityisesti ammattikorkeakoulujen englanninkielisiä opinto-ohjelmia, niin kun pääkaupunkiseudun kaupungit on yrittänyt luovata sitä, että yrittäkää nyt pitää huoli siitä, että valmistuvat oppivat sieltä riittävästi kotimaisia kieliä tai edes toista niin niistä, jotta se työllistyminen helpottuu. Niin toisaalta sitten OKM-pointti on siinä ollut se, että tutkimuksethan osoittavat, että näin ja näin suuri luku näistä ihmisistä työllistyy ja jää maahan. Se on totta, mutta meillä ei ole yhtään ainutta tutkimusta, joka kertoo siitä, millä aloille nämä ihmiset työllistyy. Keskitulot vaikuttaisi olevan alle 2 000 kuussa, joka kertoo siitä, että ne on jopa tutkijakouluissa. Eli tai sitten matalapalkkahommissa, että ei se kauhean hyvä näytä, niin suoraan sanon tämän päivän kansainvälistyvä korkeakoulupolitiikka. Okei, nyt avataan tämä huutokauppa, ja mä oon nähnyt tämän kauhean määrän käsiä, niin pidetään aika lyhyinä puheenvuorot, että kaikki haukkaisesti jää, niin siellä oli. Joo, valitettavasti niin vähän aikaa, ettei voida keskustella, mutta siis meillä pakko järjestäjän mukaan ihan olla nyt niin. Tämä tarkastelu, mitä te esititte, niin sehän on vaan tuommoinen, siis se puuttuu kokonaiskuvaa. Te tarkastelette vaan pientä sirpaletta, että mistä maahanmuutossa on kysymys, kuinka se liittyy yhteiskuntapolitiikkaan yleensä ja näin. Eli siis sen takia on vähän hankalaa, että meidän keskustelua laajasti tästä kysymyksestä, mutta mä tuon vain yhden pointin esiin. Ja se on se, että meillä on 90-luvun puolivälistä asti ollut noin 500 000 työttömän joukko Suomessa, joka on aikaan saanut, johtuu siitä, että Suomen rajat on avattu. Meillä on täysin kaosmainen tilanne tällä hetkellä työmarkkinoilla. Ja tänne osa saa siis tulla ulkomaalaisia ihmisiä, ja sinänsä mulle ei tarvitse yhtään mitään, mutta nyt kysymys on siitä, että kuinka paljon talous tarvitsee työvoimaa. Näköjään meillä on ylimääräistä työvoimaa hirvittävän paljon, jos meillä on vuosikymmenet jo ollut semmoinen 500 000 laajan työttömyyden luvuilla laskettuna henkilöitä, joihin vaikuttaa työttömyys. Eli jotain tässä politiikassa on pienessä ja paljon. Tuo hurja väite se, että meillä on 500 000 työtöntä sen takia, että Suomessa on alle 500 000 maahan. Ei se ole väite. En mä niin väittänyt. Ei. Sä ymmärsit ihan täällä. Se ei ole väite, vaan kysymys yhteiskuntapolitiikasta, kokonaisuuden ymmärtämisestä. Se, ehkä se hieman on vaan, voi olla, että mä en ymmärräs täysin sitä kysymystä, mutta mitä sä tarkoitat? Ei maahanmuuttoa voi tarkastella erillisenä ilmiönä. Kysymys on yhteiskuntapoliittista. Totta kai, se on aivan ilmisen päätymätinään. Mutta se, mitä se konkreettisesti ottaa tarkoittaa, ei mulle tiedä. Se, kun sä puhut, sanot, ei nyt hyvin voimakkaan näkemisen kuitenkin maahanmuuton ja työttömyyden väliselle kausaliyhteydelle, niin se on hyvin tyypillinen tapa ajatella, että
meillä on tietty määrä työpaikkoja, josta tulee enemmän ihmisiä, tämä tulee muuta pois. Mutta ei tämä olisi toimi sillä tavalla. Ei se ihme ole fiksattua määrää työpaikkoja, että joku saa töitä, niin joku muu sen menettäisi. Kun talouteen tulee lisää työntekijöitä, se talous kasvaa. Ei ole mitään syytä ajatella, että talous voisi kasvaa. Ei meillä ole Helsingissä sen takia enemmän työttömiä, että Helsinki on suurin kaupunki kuin vaikka Varkaus. Se, että tulee lisää ihmisiä, ei johda työttömyyttä mitenkään automaattisesti. Voisi johtaa siihen, että meillä on myös lisää kysyntää palveluille. Meillä on ehkä mahdollisuutta perustaa yrityksiä, jotka tuottaa jotain palveluita, joille on kysyntä. Voi olla, ja siitä mä yritin puhua, on pitkä tutkimuskirjallisuus, joka pyrkii arvioimaan siitä, kuinka paljon maahanmuutto aiheuttaa työttömyyttä. Se tutkimuskirjallisuuden keskeinen tulos on se, että nämä näyttävät olevan yllättävän pieniä tai mahdollisesti jopa nollia nämä tulokset. Se on vähän yllättävää, mutta se ehkä kertoisi siitä, että tämä ei ole millään muotoa tällainen yksinkertainen asia. Meille ei tullut lama varmastikaan 90-luvun alussa siksi, että tänne alkoi tulla vähän enemmän maahanmuuttajia. Semmoista ei ole päätä. Eikä ole päätä. Mutta tärkeää on huomata se, että työvoiman koko itsessään ei mitenkään ilmiselvästi johda työttömyyden kanssa. Tämä on tärkeä pointti. Okei, siellä oli. Joo, oikeastaan kysymys heräsi siinä Matin, jos muistan oikeastaan nimen, niin puheenvuoron aikana. Ja tässä on aika pitkälti varmaan tarkasteltu jollain tavalla koulutettuja maahanmuuttajia maasta toiseen. Mä kiinnostaisin, onko näissä joko Suomessa, suomalaisissa tai kansainvälisissä tutkimuksissa otettu huomioon tällaisia niin luku- ja kirjoitustaidottomien henkilöiden sijoittumista sitten niin kuin yhteiskuntaan ja työmarkkinoille. Suomen kohdallahan se on kyllä se, että ei ne tiedä ihmisten koulutusta, edes sitä kirjoitustaidetta on lukutaidetta. Ja tyypillisesti, siis kansainväliskirjallisuudessa tyypillisesti maahanmuuttajat niin on yliedustettu sekä koulutusjakauteen ja osaamisjakauman kai alapäässä että yläpäässä. Hyvin tyypillistä on se, että maahanmuuttajat, jotka tosi huonosti koulutettu, tässä on tosi hyvin koulutettu. Ja se ei ole niin, että kirjallisuus koskisi pelkästään niin koulutettuja ihmisiä, ehkä pikemminkin päinvastoin. Voin kuvitella, että luku- ja kirjoitustaidottomien ihmisen on hyvin haastavaa pärjätä Suomessa. Ja he varmasti tarvitsevat niin erityisiä toimenpiteitä, jotta tätä olisi mahdollista. Mutta mä en ole tietysti, mä en ole tietysti ainakaan tästä tutkimusta. Ei ole tutkimusta. Ja sitten siinä on se, että sitä on niin vaikea määritellä, että onko se niin luku- ja kirjoitustaito latinalaisilla vai onko se niin primaari- ja kirjoitustaito, eli myös omilla aakkosilla ja muuta. Sitten on hirveästi eri kategorioita, että näistä on silistetty, tai sitten se on hirveän monimutkainen asia, että kuka on suhtelu ja kuka ei. Oliko sinulla eri siellä tämän Matin? Oikeastaan minulla on enemmän kommentti kuin kysymys. Asun Lauttasaaressa ja naapurissa rakennetaan uudistuotantoa asuntaloja. Työmaa pyytetty on 7 kielellä. 3 niistä on kyrillisiä. Siinä on jo muutettu. Mä kysyn, mitä laatua siinä on rakennettu. Erittäin hyvää. Että tämä on tätä päivää. Vapaa liikkuvuus. No, mä sanoisin sen verran, että jos ajatellaan, okei, meillä on EU-budjetissa meillä on vapaa liikkuvuus, mutta itärajan yli ei ole vapaa liikkuvuus. Eli toisin sanoen se... Kolme kyljistä kieltä, tunnistaa Venäjät. Joo, mä tiedän. Mutta kaksi muuta voi olla. Joo, mutta en tiedä. Mutta mikäli henkilö tulee EU:n ulkopuolelta, niin hän tarvitsee tänne viisumin. Ja sen lisäksi tehdäkseen työtä, niin hän tarvitsee työluvan, joka on 2-vaiheisen harkinnan takana. Meillä ei ole vapaa liikkuvuutta. Toivottavasti kaikki olisitte kunnossa, mutta kuulemme mukaan työn laatu on hyvää. Annetaan pisteet sinne. Okei, nyt ollaan yli. Otetaan kaksi vielä, mikä on ollut jo lyhyesti. Kiitos. Kolme.
Ensinnäkin ihan lyhyesti teille sitten, niin 90-luvulla oli mafiarikollisorganisaation järjestelmä, jolla vietiin sitten PK-yritykset, jotka tuhottiin, ja muun muassa valuuttaluottojen kautta. Ja sitten yhdet tuli, saat jatkaa toimintaa, kun olet mafian veljiä sisällä. Sitten maahanmuuttosana. Eikö ole totta, että maahanmuuttosana ei tarkoita muuttoa Suomen valtion, tai Saksan valtion, tai Ranskan valtion, tai Kiinan valtion, tai minkä muunkaan aiemmin itsenäisen valtion jolloin. Eikö ole totta, että maahanmuutto tarkoittaa ihmisten pakkosiirtelyä ja siirtelyä mafiarikollisorganisaation isänmaahan, eli YK:hon veljiksi ja sisariksi, joka kustannetaan kokonaisuudessaan systeemi yhtenä systeemi kahdelle, eli normaaliin ihmisten varoista, eli julkisista varoista, sisältää nimille otetut alati kasvavat lainat sekä omaisuuksien varastamisen tavalla tai toisella. Ja aina huonokaloita liittyy työmarkkinoihin. Ja työmarkkina siellä se, että täällä tuhotaan nimenomaan suomalaisista työkustantuolivaltuutta. Suomalainen työelämä, joka lakkautettiin niin työelämän lainsäädäntö kuin työehtosopimukset, tehtiin täysin oikeudetun EU-liittovaltion työelämään liittova lainsäädäntö. Ja sitä kautta puhujalaisesti palkat alas sekä työehdot alas. Suomalaiset kotisuot ja suomalaiset palkat. Vielä yksi viimeinen kysymys. Tämä on tosiaan kysymys. Mä olisin halunnut kysyä kansainvälisistä opiskelijoista, jotka on hyvin haluttu ryhmä sillä tavalla, että yliopistojen strategioissa on tämä kansainvälisyys monella tapaa esillä. Ja sitten myös siinä mielessä haluttu maahanmuuttajaryhmä, että just tämä, että he jäisivät Suomeen näiden maisteriopintojen jälkeen. Niin minulla on kaksi kysymystä. Ensimmäinen on se, että miten suhtaudutte näihin mahdollisiin lukukausimaksuihin, joita suunnitellaan varsinkin EU:n ulkopuolelta tuleville opiskelijoille. Ja toinen on se, että myös Helsingin yliopistossa näissä maisteriohjelmissa, niin siinähän ei mahdu yhtään esimerkiksi vaikka Suomen opintoja. Että se on kokonaan täynnä sitä pääaineen tai sen maisteriohjelman niin kuin opintoja, niin miten ongelmallisena näette myös tämän? Jos mä sanoin, että kerätään tähän samaan, kun Twitteristä on tullut kysymys. No se, joo, se liittyy vähän, se on suoraan. Se vielä viimeisenä joo. Ja sitten vastakkain. Joo, siis sinänsä, että nyt niin kuin OKM:stä tuli myös tämmöinen mietintö, että justis lukukausimaksusta. Ja se on vaan sitten se tietysti se, että siinä vaiheessa pitäisi sitten suomalaisten, suomalaisten yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen pitäisi lähteä kilpailemaan niin kuin kansainvälisille tutkintomarkkinoille, jotka on hyvin kilpailuja. Ruotsissahan kävi niin, että ensin kun lukukausimaksu tuli, niin ulkomaalaisten opiskelijoiden määrä romahti ja sitten se pikkuhiljaa on niin kuin lähtenyt kasvuun. Et sehän tietysti edellyttää sitä, että sitä tutkintojen laadulla pitää voida kilpailemaan ihan toisella tavalla. Että sinänsä niin kun mä en ota siis kantaa tähän lukukausimaksukysymykseen, mutta totean ainoastaan sen, että se on niin kun hirvittävän hankala kysymys ja se, että sitten että pystytäänkö ja halutaanko lähteä kilpailemaan sitten kansainvälisille tutkintomarkkinoille, jotka on todella niin kun kovat sitten. Mutta toisaalta kysymys on sitten se, että sitä pitää niin kun, että tällä hetkellä pitäisi pystyä löytämään, tekemään esimerkiksi sellaisia. Meille tulee Helsingin yliopiston ja muutamien muiden korkeakoulujen kanssa on tehty sellainen pieni selvitystyö tai työryhmätyö, voi sanoa, liittyen suomen kielen opetuksen sisällyttämisen korkeakoulututkintoihin, ja se pystyisi olemaan jonkinlainen ehkä tämmöinen ekstrakurrikulum-systeemi, eli toisin sanoen lisätään siihen tutkintojen alkuun, joka on nyt tutkinnon ulkopuolella sellainen tietty intensiivi jakso, jolloin erityisesti ammattikorkeakouluissa sitten niin kuin pikkuhiljaa niitä niin kuin tutkintoja tutkinnon kieleksikin pikkuhiljaa muuttuu sitten. Suomi tai Ruotsi, joka mahdollistaisi sen, että erityisesti ammattikorkeakoulusta varmistuvat ammattikorkeakoululain tarkoittamalla tavalla työllistyisi paikalliselle työmarkkinoille. Yliopistokoulutuksessa tietysti tavoitteet on vähän ehkä globaalimmat. Okei. Luontosarja järjestää Mikko Korolle saa viimeisen sanan. No joo, meillä on Twitter-kysymys, eli tämä liittyy suoraan tuota Helsingin kaupunkiin ja vähän niin, tällaisiin niin sanottuun haluttuun maahanmuuttajiin.
Eli mietitään, minkä takia koulutetut EU-kansalaisilla on niin tavattoman vaikea saada kotikuntapäätöksiä. Ja liittyen myös esimerkiksi tällaiseen, että Helsingin maistraatti tulkitsee, että vakava avopuolisuus on 2 vuotta yhteisasumista, kun Kelalle riittää 6 kuukautta. Ja sitten, että tämmöinen kielteisen kotikuntapäätöksen saaminen saattaa kestää 3 kuukautta, vaikka kyseessä on niin kuin tämmöiset selkeät tapaukset. Tämä on nyt onneksi, siis mä voisin sen verran sanoa, että tämä on keskeneräisyyskysymys, että erityisesti Helsingin ja Oulun maistraatit tulkitsee asiaa erityisen tiukasti. Ja siihen liittyy muitakin tulkintoja, mä en mene sen siihen sen syvemmälle, mutta tässä on sellainen valopilkku tällä hetkellä, että väestötietolakia ollaan uudistamassa. Tällä hetkellä siellä sinne vuoden 2009 väestötietolaki jäi semmoinen ulkomaalaisen mentävä aukko. Ja nyt sitä väestötietolakia ollaan uudistamassa siten, että maistraattien kirjaamiskäytänteet yhdenvertaistus niin ympäri maata paremmin. Tällä hetkellä ne on erittäin kirjavia. Ja kaupungin sinänsä maistraattien päätökset ei sido esimerkiksi kunnan viranomaispäätöksiä, mutta käytännössä ne niin kuin vahvasti ohjaa, mikä tarkoittaa sitä, että käytännössä kyllä me katsotaan viranomaispäätöksessä sitä, että minkälaisen kotikuntapäätöksen maistraatti on tehnyt, eikä tulkita sitä niin omin päin. Okei, nyt luistetaan tämä päättyneeksi. Kiitos paljon.